Tervetuloa. Siellä on kaffetta, jos maistuu, ja joku leivonnainen. Mutta me aloitellaan pikkuhiljaa tota päivän jurassi, kuten aikaisemminkin, on hyvin pitkälti se, että meillä on täällä vieraita, jotka kertovat omista kokemuksistaan, ja sitten voidaan yhdessä tehdä erilaisia keskusteluita, tehdä keskusteluita, ei se ei ole suomen kielellä, käydä keskusteluita. Osa teistä ainakin on jonkun verran lyriikkaa jo lähettänytkin eteenpäin Juhalle ja Mikolle tutustuttavaksi. Niihin voidaan pureutua jonkun verran ja sitten tietenkin ylipäätänsä puhutaan lyriikan tekemisestä. No ensinnäkin käsi ylös, kuinka moni tekee bändinsä lyriikkaa täällä? Hei, kiva, että tekitte. Että. No niin, näyttää erittäin hyvältä. Ja ne, jotka eivät viitanneet, niin nyt on sitten aika ehkä niitä omia nystyröitä myös hieman siellä lämmitellä. Nimittäin voisin kuvitella, että myös teistä on siihen vallan mainiosta. Ensin pitää esitellä tietenkin illan arvoisat vieraat. Juha Lehti, saa taputtaa. Sörenwoodin hiljaiset kalut muun muassa. Ja sitten Mikko von Herzen. Von Herzen Brothers. Miksi sua muuten sanotaan pideksi? Ei mua sanota kai enää. Eikö se? Mä mietin, että on sillä pideen kanssa mitään tekemistä. Alapesualtaan. Ei ole. Pide, joka oli mun niin tällaisen tietyn kaveripiirin nimitys, mulle oli siis aika moni musiikkipiirissä tietää, mutta sen sillä nimellä, mutta se on siis Pikkumikko, Pikkis, Pide oli se niinku. Että oli kaksi Mikkoa samalla hiekkalaatikolla Haagassa ja toinen oli 2 vuotta vanhempi, niin se oli iso Mikko, siitä tuli Iskari. Ja musta tuli Pide. Mites Juha, onko sulla jotain lempinimeä, millä haluaisit itseäsi kutsuttavan? Sir Elwood. Sir Juha. On. Mä uskallan kehtaa kertoa. Keikkabussissa saa aina lisänimiä. Ne ei sovi tänne, mutta Juha käy hyvin. Se menee ihan. No te kumpikin olette tehneet lyriikkaa vuosia vuosia. Teillä on vankka kokemus siitä eri kielellä. Englanniksi, suomeksi. Onko Juha kokeillut tehdä englanniksi ja Mikko suomeksi, näin niin kuin toisinpäin? Saa sanoa mikrofoniin. Joo, myös mietin, tämä mikki tuntuu niin hassu. Te varmaan kuulette mua ilman näinkin. Meneekö se hassu? Ei, no siis okei. Okay. Mutta voisin laittaa tuonne vähän pidemmäksi tänne. Joo, mä olen tehnyt englanniksi silloin, kun mä aloin tekemään biisejä. Olin ehkä lukion ensimmäisellä luokalla, kun me vuonna 1976 innostuttiin punkista. Ja sittenhän punkkia ei uskaltanut kirjoittaa, tai ei uskaltanut kirjoittaa biisejä ollenkaan suomeksi, niin mä kirjoitin englanniksi. Ja se oli ihan selvä juttu, koska englanti svengasi niin hyvin. Ja suomeksi kirjoittaminen oli ihan liian vaikeeta. Ja se paljasti suomeksi, kun kirjoittaa, niin nehän ymmärtää, mistä mä laulan. Mulla oli siis tällainen, ja siis tää liittyy siihen ideaan myös, että mä en osannut englantia niin hyvin, että mä siihen aikaan tuli kopsattua lähinnä. Mut se oli lähtö. Se oli tärkeä lähtö. Kun mä olin kuunnellut Bruce Springsteenit ja Dylanit ja muut, niin mä olin oppinut semmosen tietyn määrän laineja ja sit mä rämpytin kitaraa ja lauloin niitä. Mikä oli kruunun jalokivi lainisi englanniksi? Mun voimisteluopettajastani tehty, siinä aikaan Idi Amin oli eräs diktaattori Afrikassa, niin mä olin kirjoittanut kappaleen Idi is shit. Ja se ei kertonut tästä diktaattorista, vaan kertoi meidän voimisteluopettajasta. Mä voin myös kertoa, että mun englanninkielen biisien teko oikeastaan loppui siihen, että mun erään ystäväni luona oli amerikkalainen vaihto-oppilas. Ja mehän tolleena esitettiin sitä, että me tehdään biisejä, meillä on bändi. Ja sit mä muistan sen Samin ilmeen, kun mä soitin sille jotain biisiä. Mä näin siitä silmissä heti, että mitä vittua toi laulaa. Mä tajusin, että tää ei ehkä mene ihan läpi. Ja jossain kohtaa mulle tuli hirveän tärkeäksi se, että mä kirjoitan sen niin kuin, että mun piti uskaltaa tarttua suomen kieleen. Mutta mä lähdin, niin kuin sanoin, mä lähdin myöskin ihan englannin kielestä liikkeelle, että se oli
se oli niinku foneettisesti hirveän mukavaa ja sillä pääsin niinku liikkeelle, että mä en yhtään halveksi englannin kieltä. Mä uskon, että tämän päivän niinku täälläkin on jengi, te osaatte sitä kieltä niin hyvin, että se toimii. Mulle se oli sit vaan se suomi asettui niinku kynän päälle. Pureudutaan kohta enemmän noihin prosesseihin, mutta Mikko, kerro säkin, vai teet sä ruotsiksi itse asiassa? En. Mulla on tausta. Tää on sellainen tausta, että ihan eka bändi oli kyllä englanninkielinen, mutta sittenhän mä soitin Egotripissä rumpuja nelisen vuotta. Ja siinä nyt en mitenkään ollut päätekstittäjänä tai niinku oikeastaan lähettekään, koska siinä oli kaksi ihan hyvää tekstittäjää bändissä ilman muakin ja mä olin niinku takarivin jätkä. Mutta olihan mulla aina mielipiteitä. Et kyllä esimerkiksi Egotripin ehkä, no, sen tietyn aikakauden isoin biisi, semmoinen kuin Unihiekkaa, jota ne soittaa vieläkin keikoilla, niin siinä on, olen yksi tekstittäjistä siinä. Ja sitten mä oon tehnyt yhden kappaleen alusta loppuun suomeksi itse. Terhi Kokkosen kanssa tehtiin tämmöinen duo vuonna 2000, joka mä olin kirjoittanut biisin ja kirjoitin siihen suomenkielisen tekstin, jonka nimi oli Lupaus. Se biisin nimi oli Lupaus. Ja Ultra Bra oli tavallaan just hajonnut vuosi sitä ennen. Mä olin ollut jo Intiassa muutaman vuoden, sitten mä tulin Suomeen käymään. Me tehtiin se biisi ja siitä tuli itse asiassa aika iso biisi. Siitä tuli yllättäen niinku ihan soitettu kappale. Mutta se on niinku ainoa semmoinen niinku sivuaskel tavallaan tekstittäjällä, minkä on suomen kielen parin ottanut. Koet sä siis englannin selkeästi itsellesi luontevammaksi vai onko se syy vaan se, että VHBn pitäisi valloittaa maailma? Ja se on suomeksi tavallaan vähän hankalaa. No mä luulen, että se, että mä valitsin englannin kielen, niin se hyvin pitkälti juontaa juurensa siihen, että vaikkakin meidän kodissa kuunneltiin sekä suomenkielistä että englanninkielistä musiikkia, niin mähän on silleen niin kuin alkanut tekstittää vasta varmaan huomattavasti niin kuin myöhemmällä iällä kuin Juha. Elikkä mun ekat englanninkieliset tekstitykset on, kun mä olin 26-vuotias, elikkä paljon vanhempi kuin te, tai suurin osa teistä ainakin. Ja tää liittyy siihen, että mä olin siis ollut bändeissä, missä oli biisinkirjoittajat ja tekstittäjät ja en ikinä kokenut, että mä oon yhtä hyvä kirjoittamaan biisejä tai tekstittämään. Et sitten vasta kun mä rupesin kirjoittamaan VHBn ensimmäistä levyä Intiassa vuonna 2000 suunnilleen, niin siinä vaiheessa mä tajusin, että nää pitää tekstittää. Ja sitten mä olin jo löytänyt jonkunlaisen identiteetin kirjoittajana ja löytänyt myöskin asian, mikä kiinnosti mua, jolloin siitä tekstittämisestä tuli vähän sitten niinku helpompaa. Oliko sulla, Juha, minkäänlaisia tämmöisiä uskalluksen juttuja? Sä tuossa jo vähän sivusitkin sitä, että suomen kieli tuntui tosi haastavalta. Ja nyt mä en muista, että kuinka moni niin kuin näistä bändeistä oli just, että kuinka moni vetää suomeksi, kuinka moni englanniksi, mutta kumpiakin löytyi ruotsinkielisiä, ei tainnut olla yhtään tässä porukassa. Mikä suomen kielessä pelotti? Tai pelottaa AA? No siis, kuulija ymmärtää, mistä minä lauloin. Siis äitikin ymmärtää. Että se onko oli, siinä niin kuin teknisesti jotain niin haastavaa? Oli, se on, kyllä englannin kieli toimii niin kuin tuollaisessa pop-rock-musassa paljon makeammin. Se svengaa. Se on ihan selvä juttu, että suomi on aika jäykkä kieli. Se on niin kuin täynnä semmoisia kovia konsonantteja. Ja siinä on aina oma riskinsä, kun alkaa vääntämään. Jos mä äsken sanoin, että englannin kielen sanaston oli aika pieni, niin ei se suomenkielinenkään sanamäärä olisi vähän isompi, mutta kyllä mä huomasin aluksi, että mä aika herkästi hakeuduin ihan silleen hirveän tutulle laduille. Se oli oikeastaan, Mikko sanoi äsken just, että sitten kun löytää sen oman jutun, että kun tapahtui joku sellainen, että mä olin tehnyt aikani niin kuin suomeksi biisejä, mä olin kiusannut niillä mun ystäviä ja mun bändiä. Mä muistan todella sellaisia tapauksia, että mä olin niin kuin mielestäni tehnyt maailman parhaan biisiä, ja mä soitan sitä. Jälleen kerran se naistii,
sen näkee niinku ympäristö, että ei saatana. Te on niinku silleen tosi väsyneitä ja vaivautuneita. Ja... Mutta se hetki, kun tuli yhtäkkiä niinku, sai niinku oman jutun jostain kiinni. Ja tajus, että tässä on joku sellainen asia, että kukaan muu. Että se ei ole kiinni sanajärjestyksestä, se ei ole kiinni tästä biisin melodiasta, se ei ole kiinni niinku... Mä en itse osaa oikein määritelläkään sitä, niin mä tajusin, että tää on niinku mun. Ja se oli aika hieno, se oli vapauttava tunne, kun ymmärsin, että sä teet jotain sen näköistä, mikä on niinku Juhan tekemää. Se vielä, että pitääkö siitä toiset, niin se on ihan eri asia, mutta mä itse niinku, se oli se hetki, että ahaa, ja sit rohkeasti sitä päin. Mä haluan sanoa niinku täällä kaikille, jotka, kun te kirjoitatte biisejä, niin kirjoittakaa ja pankaa talteja asioita. Ja sit tota, se oma jutun näkeminen ei aina tapahdu niin, että no niin, se on toi. Vaan se tulee niinku ajan myötä, että sä hiffaat yhtäkkiä, että tää asia koskettaa mua, tää tuntuu hyvältä. Ja se tulee kauhean luontaisesti. Ja se lähtee, tulee sen duunin kautta vaan. Näin mulle kävi. Mitä te olette mieltä, kannattaako kieltä ajatella trendin mukaisesti? Nythän me ollaan edetty suomalaisessa musabisneksessä jo useampi vuosi niin, että tuntuu, että suomen kieli on se, joka jyrää. Esimerkiksi Hanna Pakarinen vaihtokielen suomeksi, Anna Abreu vaihtokielen suomeksi. Niitä on varmaan kaikkia muitakin. Tuntuu, että taas levyyhtiön puolelta tulee semmoista painostusta, että tehkää suomeksi. Se on nyt se, mikä myy. Voiko artisti tehdä sellaista valintaa, niin kuin vaan päättämällä, että ei kun hei joo, mä teenkin tolla tai tolla kielellä? Tämä liittyy aika vahvasti siihen identiteettiin ja siihen niin kuin omaan päämäärään, että mitä haluaa niin kuin asialla saavuttaa. Että joo. Pätkittää mun mikki tuohon. Saanko mä uuden? Onks meillä enää niin? Ehkä jos mä oon tälleen tosi tälleen. Joo, se täpilä. Niin joo, se todella paljon liittyy siihen, minkälaisen identiteetin haluaa kasata sille omalle jutulle. Ja se on totta, että tämän hetken ilmapiiri Suomessa on se, että varsinkin ne ihmiset, jotka haluaa ammatikseen musiikkia tehdä, niin niiden pitää tosi varovasti tai silleen niin kuin vakavasti harkita sitä, että mikä se oikea kieli olisi, että englannin kielellä tällä hetkellä niin markkinat on todella vaikea, mutta että mä itse asiassa kuulun myös Elvis ry:hyn, ootko sä Juha Elvis? Joo, niin Elvis ry:n syysjuhlassa pari viikkoa, ehkä kolmisen viikkoa sitten, niin törmäsin aika moneen biisinkirjoittajaan ja artistiin ja siellä vähän tätä samaa aihetta sivuttiin, tätä kielikysymystä, niin kyllä se nyt vaikuttaa siltä, että jopa sellaiset aika etablisoituneet artistit, jotka on pitkään vetänyt, esimerkiksi Manna. Manna on tämmöinen laulajanainen, joka on vetänyt indie-puolella, on tehty tosi hyvää jälkeen pitkään ja tehnyt jenkkiläisten yhteistyökumppaneiden kanssa levyjä ja muuta, niin hän valmistelee seuraavaksi suomenkielistä levyä, joka on siis varmastikin uutinen, mitä ei saa julkaista, mutta... Mä oon tunnettu näistä, että mä aina niinku... Oho, sori! Ei kerrota. Ei, älkää kertoa kun kenellä. Eihän tää ketään. Mutta joo, ja sitten puhuttiin Matti Mikkola, joka on yksi Suomen kovimpia tuottajia, hänen kanssaan tästä ilmiöstä ja ruvettiin käymään läpi, että... Joo, näitä on siis oikeesti niin kuin järjestään niin kuin Jannat ja Mannat ja kaikki on vaihtanut kielen suomeksi. Ja se syy löytyy hyvin pitkälti siitä, että se ei ole niin kuin taiteellinen valinta, vaan se on kyllä taloudellinen valinta. Näin mä olen vähän ymmärtänyt. Ja ei siinä mitään, siis kyllähän siinä järkeä on. Mutta omalta kohdaltani sanottakoon se, että mä oon niin kuin pienten puolella aina. Ja haluan niin kuin pitää myös englanninkielisen musiikin teon jotenkin hengissä tällä levelillä, missä me nyt ollaan bändin kanssa. Ja toivon, että en polta kaikkia siltojani Suomessa paasaamalla siitä, että mun mielestä myös englanninkielinen Suomessa tehty musiikki kuuluu radioihin. Koska se on mun mielestä erittäin tärkeää, koska
muuten ei ole niin kuin mahdollisuuksia avata teitä ulkomaille kenellekään ja se jää aika yksipuoliseksi se tarjonta. Mutta joo, omalta kohdalta niin se on aina ollut kuitenkin enemmän se, että mä aloitin silloin kirjoittaa biisejä englanniksi, koska mä asuin ulkomailla ja luin kaikki kirjat ja kaikki runot, mitkä tuli vastaan, oli englannin kielellä. Ja sieltä inspiroiduin sitten kirjoittamaan. Eli ne oli niin kuin suuri inspiraation lähde ja löysin tavallaan sen just sen oman ääneni. Ja toki olin mielissäni siitä, koska niin kuin Juha tässä mainitsi, niin kyllä se englanti kuitenkin lyhyine tavuineen, niin on helpompi saada sommiteltua niihin kappaleisiin kuin suomen kieli, joka on siis oikeasti todella haastava saada soimaan hyvin ja myöskin se, että se yleensä se sana, jos on 7 tavua, niin kuin A-osan ensimmäisessä lainissa, niin englanniksi sä pystyt sanomaan aika paljon siinä. Ja suomeksi sulla on niin kuin 2 sanaa, mitkä sun pitää sanoa siinä ja tavallaan saavuttaa se sama syvyys. Ja siinä, hyvät naiset ja herrat, Juha on aivan erinomainen tekstittäjä. Juuri tässä hän on ihan niin kuin Suomen huippuja. Kiitos. Hei, mä sanon vielä tuosta englannin kielestä, siis sponssaan sitä sillä, että tällaisille henkilöille, jotka ovat, jolle se englannin kieli on kuin toinen äidinkieli, jotka niin kuin tässä nyt tuli esille, että lukee kirjoja tai muuta käyttää, niin se on helvetin hyvä, että niitä löytyy. Koska tässä tuli juuri asia esille, että on ihmisiä, jos me halutaan viedä niin kuin musaa muualle päin, niin kyllä suomen kieli on tosi hankala mennä tarjoamaan Amerikassa tai Englannissa tai missä Saksassa. Siis tämä ajatus, se on ihan niin absurdi. Että jos teille tuntuu, jos se niin kuin vie mukana se englannin kieli, niin se on ihan selviö. Mä olen niin kuin juuri tämä esimerkki siitä, että mä vaan rupesin näitä laineja laittamaan niin kuin suomeksi ja jostain kohtaa se kosketti mua. Mä jäin siihen matkalle niin kuin mä oon sillä matkalla. Mä joskus yritin ruotsiksi kirjoittaa. Joo. Mä en ole kaksikielinen, mutta mä nuorempana paljon käytin ruotsia. Koska oli ystäviä, oli paljon ja ruotsikin svengas paremmin kuin suomi. Se oli oikein niin kuin mieletön ilmiö, että mutta siinä tapahtui se sama ilmiö, että kun mun kieleni, siis sanavarasto oli kovin, mitä nyt kaverini kesken, armeijan mä olin käynyt, että sieltä, mutta ei sekään riittänyt ruotsin kieleen. Ja se suomi, se vaan sit niin, se asettu. Kyllä mä näkisin, että sä oot ihan kohtuullisesti pärjännyt tuolla suomen kielellä, että jatkakaa vaan samaan malliin, hyvä herra. Kiitoksia. Voidaan vielä palata tietenkin tähän kielivalinta-asiaan. Ja tuli tässä vaan mieleen se, että onko meillä mitään yleisömikkiä olemassa, jos joku haluaa kysyä jotain. Ja hei, kysykää. Ja kysykää, siis ne. Saa huutaa väliin. Joo, me höpötetään ne. Tässä kauhean viisaita ja kaikkea, mutta teidän pitää, kun joku asia kiinnostaa. Niin kättä pystyy ihan helvetin rohkeasti vaan. Ja tämä koskee siis tätä koko tilaisuutta. Ehdottomasti ei ole kysymys sektiota erikseen. Mutta mennään noihin niin kuin inspiroitumisen lähteisiin. Niin kuin sä sanoit, että sulla se Intiassa niin kuin tapahtui tämmöinen aha-elämys. En mä tiedä, minkä sortin valaistumiseksi lyriikkahan avaamista sitten kutsutaan, mutta mitkä asiat on sellaisia, jotka niin kuin selkeästi on olleet teille semmoinen suuri oivalluksen hetki tai suuri oivalluksen lähde? Joku asia, mikä on auttanut eteenpäin? Siinä tilanteessa, kun jotenkin tuntuu, että ei nyt valkoinen paperi kammottaa ihan kamalasti. Vittu, että sinulla olisi lähettää etukäteen näitä kysymyksiä. Ei voi... olisi, koska saisit valmistautunut, niin saisit ja mä puhuisin jotain... hienosti tässä näin. Ei, vaan sit sä olisit jotenkin miettinyt semmoista poliittisesti korrektia. Ei, nyt anna tulla vaan. Siis... Kalliossa on paljon baareja. Kyllä. Myös. Kyllä mä niinku se oli se mun oma uskallus siinä kohtaa, kun mä tuossa aiemmin sanoin, että kun tapahtui joku sellainen herääminen siihen, että tässä on mun juttu. Ja sit kun mä aloin veivaamaan, siis mullahan on myöskin hirvittävästi siellä semmosia, mä en pelännyt olla naivi esimerkiksi ja kirjoittaa sellaista asioista, jotka niinku
ne ovat tässä ja jotenkin mulle totta. Ja voidaanhan sanoa, että siellä on myös paljon sellaisia, jotka niinku tavallaan, ei ku, mä halusin olla rockmies, mutta siellä on paljon sellaisia biisejä, jotka todellakaan ei ole rockbiisejä, ehkä suurin osa. Niin tota, sellaisia, siis biisissä on mulle semmonen, niinku, mä käsittelen laulua vähän niinku, että siinä on semmonen dramaturgia. Että on olemassa nämä A-osat ja B-osat ja joskus C-osia ja mä kerron niinku tarinaa, että mä lähden liikkeelle ja mä huomasin, että kun mä englanniksi kirjoitin, niin mä kirjoitin aika moneen kertaan aina sillä samoilla lauseilla. Suomen kielessä mä huomasin, että mä pystyn jollain pienellä lainilla, niin kun, vähän mitä Mikko sanoi juuri, että se on helvetin ahdasta, mutta kun sä sanot jonkun lyhyen lainin, niin se tavallaan niin kun pysäyttää sut ja se valaisee yhtäkkiä, jos se vaan osuu kohdalleen. Niin se valaisee yhtäkkiä niin kun koko tilanteen, se avaa sen maiseman, se avaa sen missä ollaan, mitä tehdään. Mä otan nyt esimerkin. Mulla oli semmoinen laulu kuin kello 8 aamulla Tukholman aikaa. Ja se lähti tuosta lainista. Mistä se tuli? Mä olin, joo. Mä oltiin tota... Kello oli 9 Suomessa. Niin, aivan. Mä olin tullut Tukholmaan yhden... se oli näitä reissuja nuorena liftattiin ja tota... Siinä oli kaveri, joka kääntyi. Ei-suomalainen sälli, jonka kanssa oltiin pyöritty, niin se sanoi sitten Tukholmassa, että hän ei vittu jatka enää. Että sille ruotsikin tuntui jo, niin kuin, että tässä ei nyt ole enää semmoista eurooppalaista ongelmaa tai fiilistä. Ja kello oli aamu ja mä odotin niin kuin lauttaa, sitten mä lähden niin kuin Tukholmasta aamulautalla, lähden tota, kotiin. Ja se, mä niin kuin jotenkin tajusin, että kun mä kirjoitan sen, että kello 8 aamulla Tukholman aikaa. Juuri tämä, että se on 9 Suomen aikaa, se on jotain muuta jossain. Se oli tärkeetä. Tämmönen laini. Ja sit mä rupeen kirjoittamaan vaan siihen sitä tarinaa, että mitä me oltiin jostain tultu ja mitä se sanoi mulle ja mitä muuta. Tämmönen aha-elämys niin kuin kävi. Ja sillä matkalla mä nyt olen. Kuinka paljon niistä sun biiseistä on siis totta, jos tämä on esimerkiksi tositarina? Mun tekis mieli sanoa tietysti kaikki, mutta onhan kyllä laulutekijällä on oikeus myöskin niin kuin keräillä tarinoita. Sillä tavalla ne on totta, että mä olen joskus kuullut muiden kertovan ja olen niin kuin tavallaan sen tarinan kertonut siinä biisissä. Enkä ole kyllä nyt sillä tavalla kertonut sit niitä, että ne olisi mulle itselle tapahtunut, mutta mitä lähemmäs mä pääsen sitä totuutta, tietenkin se on mun silmissä oleva totuus, niin sen paremmalta se musta tuntuu. Mutta olisi liian hurskasta sanoa, kun sä kirjoitat, että sä joka kohtaan niin kun pyrit niin kun sen saamaan sen aidon totuuden. Sä joudut joskus vääntämään asioita tiettyyn sanamuotoon, jotta ne niin kun mahtuu siihen lauluun. Ihan yksinkertaisesti tämmönen niin kun tekninen syy. Mutta sillä tavalla ne on totta, että esimerkiksi jos mulla on lauluja, jotka mä oon kirjoittanut jostain ihmisestä. Mun ensimmäinen laulu oli, jossa mä toimin nyt seuraavasti, oli se, että mä oon soittanut niille ihmisille sen biisin. Ja mä oon tavallaan pyytänyt heiltä, niin kun antanut etukäteen ymmärtää, että tää laulu jollain tavalla koskettaa sua tai sä olet tässä mukana. Tätä ei julkaista, jos se tuntuu susta pahalta. Mun isoisäni oli ensimmäinen sellainen. Mä olin aika nuori mies, mä kirjoitin laulun isoisäni. Mä soitin sen papalle. Pappa oli hirveän ylpeä vaan siitä asiasta. Sitä ei ole koskaan levytetty. Mä oon toiminut tälle vastaavasti niin tässä matkan aikana, että tuota... Niin, siinä mielessä niin kuin totta. Mitäs Mikko? Vedätkö niin kuin fiilis pohjalta vai tuota... Ei kun, vedät sä niin kuin sun lyrikat ihan fiilis pohjalta vai kuinka paljon paljastat itseäsi ja elämääsi niissä? Kyllä mä paljastan, mutta mä oon... Tämä on itse asiassa todella, todella hauskaa, että me ollaan Juhan kanssa tässä, koska me ollaan hyvin erilaisia tekstittäjiä. Et mä en pysty näkemään itseäni tilanteessa, missä mulla olisi tommonen laini, mistä mä tekisin kappaleen, että kello 8 Ruotsina Tukholman aikaa. Mä oon semmonen niin kun, tietyllä tapaa semmonen kaunosielu. Jonkunlaisen onnen tavoittelija, joka on aina saavuttamattomissa. Ja käytän metaforia paljon ja käytän hyvin paljon sellaista niin kuin tunnetta, en niinkään konkretiaa mun teksteissä.
Eli ne voi olla aika kollaasi pohjaltakin välillä. Et tarinan kirjoittajana niin mä en ole kovin hyvä ja mä tiedostan sen. Ja mä oon muutaman testin joskus tehnyt, että kirjoitanpa tarinan tähän biisiin. Ja mulla on muutamia sellaisia biisejä. Kyllä, mutta kyllä ennen kaikkea mä oon semmoinen niin kuin, mä oon semmoinen maailman rakastaja. Ja kaipuu on semmoinen, mikä toistuu hirveästi mun teksteissä sellaisena niin kuin yleisenä tunnelmana. Ja sitten taas, niin kuin, mihin se sitten liittyykään. Niin mulla oli esimerkiksi ihan hirveän vaikeeta, kun meidän edelliselle levylle tuli New York. Että se oli joku konkreettinen paikka. Niin se mulle, siis, että se oli mulle todella suuri juttu, että mä päästin sen sinne levylle. Ja se kuvaa ehkä hyvin sitä, että minkälainen mä oon biisinkirjoittajana. Että mä oon enemmän semmoinen... No, varmaankin juuri näistä niin kuin mun omat inspiraation lähteet niin kuin varmaan kertoo omaa karua tarinaansa, koska mä luen ennen kaikkea niin kuin itämaista runoutta, Hafizia, Kabiria, niin kuin Rumia, tällaisia niin kuin mystisiä niin kuin tekstejä. Jäbä lentää siis korkealta ja kovaan koko ajan. Niin, no siis se on tavallaan se mun identiteetti, mikä just siellä Intian vuosina lähti muodostumaan, että mä koen, että nyt on tarpeeksi painavaa asiaa, josta minä voin kirjoittaa kappaleita. Mä oon ollut semmonen, mulla on ollut vaikeeta jotenkin suhtautua triviaaleihin asioihin. Ja mä olin Joensuussa luennoimassa viime viikolla ja mä käytin kahvikuppia esimerkkinä siitä, että Suomessa on muutama kirjoittaja, jotka voi 20 biisissä sanoa kahvikuppi ja se toimii. Hän. Ja sitten myöskin Samuli Putro. Eli ihmiset, jotka oikeasti osaa kirjoittaa siitä mielenkiintoisesti ja sellaisena, että se tavallaan se kahvikupin merkitys ajaa jotain ihan muuta asiaa kuin se konkreettinen kahvikuppi. Eli se ilmentää jotain tilannetta, jotain tunnelmaa. Ja mulle taas niinku sellaiset, niinku, mä en niinku pystyisi kuvittelemaankaan, että mulla, et mä, a cup of coffee in my lyric. Et, New York. New York oli. Se oli New York. Niin, mä oon ehkä semmonen... Saa käyttää. Ihan Lou Reed. New York cup of coffee. Niin. Ja tää on itse asiassa on hyvä pointti, Jeppe, koska mä just mietin, että Juha kuuluu mun mielestä suomenkielisenä tekstittäjänä tällaiseen niin kuin amerikkalaiseen perinnemusiikkiin, countryin, country westerniin, missä osataan niin kuin pukea sanoiksi ympäröivä maailma todella hienosti. Mä en osaa sitä. Mä osaan puhua tuonpuoleisesta, mä osaan puhua mun kaipuusta tuonpuoleiseen Jumalaan, rakkauteen, kauneuteen. Tällaisista asioista mä niin kuin puhun teksteissäni. Ja ne koskettaa joitakin ihmisiä ja joillekin ihmisille ne on ihan dadaa silleen, niin kuin, että ei tajua ollenkaan. Mutta se on se mun identiteetti ja meillä on tosi erilaiset identiteetit. Ja ymmärrän, että mä taas kadehdin sinua siitä, että sinulla on... Kyllä. Tämä oli tämmöinen keskenään kehumisen. Ihan kyllä. Mä käyn hakeen kahvia. Mutta on tekstittäjiä ja sitten on bändijätkin, jotka joutuu raapiin tekstiin. Ei, mutta toi on siis samoista asioista, suuresta kaipuusta ja matkasta jonnekin me niin kuin pohjimmiltaan, niin kuin, sitähän me haetaan ja etsitään, että meillä olisi jollain tavalla täytettäessä oma paikkamme. Kun sä nostit tuon amerikkalaiset alutekijät, niin mä allekirjoitan täysin. Mä oon niin kuin näin. Mä olen kuunnellut Tom Waitsia, josta Trusen alku taitaa olla näitä. Ja sit mun pienenä oli tää singer songwriter niinku ajatus jotenkin, että jos joku kirjoittaa laulun ja se itse sen laulaa, niin se on mun mielestä se oli jotenkin tärkeää. Joku Don McLean oli semmonen niinku esikuva, että mä kuuntelin. Ja sieltä, nyt kun sä poimit ton sanan kahvikuppi, niin mä haistan sen heti sen ajatuksen siitä, jos sä olet laulu kertomalla, että siinä oli kahvikuppi minun ja sen naisen välissä ja me mietittiin kumman se on. Niin se herättää heti siitä sen ajatuksen, että... Tässä ei ole kaikki kohdallaan noiden kahden välissä, jos ne on arvaa sitä, kumman se kuppi on. Tässä on tapahtunut jotain muuta. Eli tää on just se, että se tarina lähtee viemään jonnekin ihan muualle. Se on ollut, mä kuuntelin hyvin tarkkaan niin kun, juuri nämä vaikutteet amerikkalaisista niin kun, tällaisista lauluntekijöillä, niin nehän lähtee niin kun,
jos me nyt ajatellaan Tom Waitsia, että se lähtee semmoisesta hyvin jostain konkreettisesta asiasta, se lähtee kuljettaa eteenpäin. Ja mä, mulle se oli helppoa, se oli kuin elokuvaa. Mä niin kuin näin, mä kulin mukana, ja mä tajusin, että niin, se lähti sieltä siitä pienestä asiasta mennä eteenpäin, ja mä lopuksi koin sellaisen, niin kuin, että näin mä, se on niin kuin tarina kerrottaa. Sitten on tää toinen juuri, joka on niin kuin, siis mä olen kaivannut, ja varmaan mulla laulussani on sitä, olen saanut sitä aikaankin, mutta just sitä suuremman kaipuuta myöskin. Että välillä on sellaisia hetkiä, että itsekään ei ymmärrä, että kun kirjoittaa jonkun laulun, niin oivaltaa, että tähän ei tullut yhtään kahvikuppia tähän lauluun. Tähän tuli jotain ihan muuta. Ja se on usein juuri tuota samaa, että sä kuitenkin sun jossain syvällä on sellainen halu oivaltaa tästä elämästä jotain. Ja sä tiedät, että sä oot vaan matkalla eteenpäin ja sä opiskelet. Mutta sä oot saanut siinä yhdessä vaiheessa kirjoitettua sellaisen laulun, joka tavallaan itsekin vähän ihmettelet, että mitä se oikein on. Mulla on muutamia sellaisia biisejä, että mä tiedän ne tilanteet, joissa mä oon ne kirjoittanut. Mutta jos mä katson niitä edelleenkin, niin mä mietin, että olikohan se oikeasti Juha siinä iltana, joka kirjoitti. Tai niinä päivinä, kun siis vaatihan se, ei se yhtenä iltana hyvin harvoin tule. Niin, ja sitten mietin, että ihan mukavasti se kundi on saanut tuohon tehtyä tuolla. Ja selkeästi haistaa, että jotain isompaa asiaa se tässä ajaa takaa. Ja se tuntuu hyvältä. Tuli tästä mieleen se, sitten on olemassa sellainen tietty lyriikan tyyli. Se on ehkä niin kuin vielä kauempana niin kuin tämmöisestä aaltoilevasta jostain ihmeen abstraktista kaipuusta kuin mitä sun tai jopa sun tekstit on. Ja mua jopa pikkusen ärsyttää sellaiset, missä kerrotaan, että vein roskapussin ulos, tulin sisään, hän oli poissa, laitoin tiskit likoamaan. Siis tavallaan kun kerrotaan vaan tämmöisiä niin kuin arkisia asioita. Missä kohtaa, Juha, menee sen raja, että mikä on tarinankerrontaa ja mikä on vaan sun päivän tämmöinen niin kuin aktiviteettilista? Missä ollaan lyriikassa ja missä ollaan niin kuin sit vaan, tää ei ole enää lyriikkaa, tässä on nyt menty vaan, tää saadaan vaikuttamaan jotenkin hienolta, mutta et missä se syvyys on? Mä tiedän, mä oon mielenkiintoinen, huomaat sen. Mä luulen, että sitä päivän, arkista päivän päiväkirjaa, niin mulla on, se on siellä mun pahvilaatikossa, johon mä oon säilyttänyt niitä tavallaan biisin, kun biisiä tekee, niin mulle tulee hirvittävä määrä paperia. Mä annan vaan näin tän ajan miehiä, että mä kirjoitan vielä, mulla on manuaalisin siis kirjoituskone. Mä haen niitä tuolta kirpputoreilta ja mulla on niitä parikymmentä. Mä pelkään aina, että ne hajoavat ja ne loppuu joskus. 60-70-luvun kirjoituskoneet on muuten hyviä. Joo, se on semmoinen. Mä oon yrittänyt tietokoneellakin, mutta mun silmät väsyy ja mä en kykene siihen. No niin, mä kirjoitan siis usein niin kuin silleen, että paperiarkkeja tulee paljon, ennen kuin se viimein sitten biisi jäsentyy siihen yhteen tavallaan A4:een. Ja mä väitän, että ne paperit, jotka on siellä pahvilaatikossa, mä oon säilyttänyt niitä, on niitä matkalla hävinnyt ja mennyt, minne sattuu, niin siellä on sitä arkista päiväkirjaa. Mutta mä usein kirjoitan ja sinne tulee ihan älyttömiä asioitakin ylös. Mut kun mä käyn sitä pinoa läpi ja mä sit viimein niin kun tiivistän sen siihen, niin sit se muuttuu niin kun tavallaan sellaiseksi laulun tekstiksi. Et siellä voi olla välillä, kun sit katselee jälkikäteen, niin ne on ollut siellä niin kun rivi siellä, rivi täällä ja siinä välissä on voinut olla kaikenlaista ihmeellistä, niin sä sit poimit. Kun se tarina, sä huomaat, että tää laini, tää vie tämän tarinan siihen suuntaan, johon sen kuuluu mennä. Ja sit sä poimit ja sit siitä tulee ollut tekstiä. Mut kyllä suurin osa, mitä mä kirjoitan, on kyllä juuri sitä, mitä sä äsken sanoit, että sitä arkista papatusta vaan. Tässä piilee suuri viisaus, koska te orastavina biisinkirjoittajina varmaan haluatte kuulla hyviä vinkkejä, niin tuossa tuli ehkä paras vinkki, mikä on, että mitä enemmän saatte itsestänne niitä ideoita paperille, itsestänne ulos niitä ideoita, niin sieltä se lähtee jäsentymään. Ja niitä latteuksia ja sellaisia tyhjänpäiväisyyksiä ja arkipäiväisyyksiä ei missään tapauksessa pidä niin kuin siinä luomisvaiheessa heti tavallaan niin kuin dumpata,
vaan antaa niiden kaikkien tulla vaan sieltä. Sitä matskua tulee, sitä tulee monta sivua, sitä tulee silleen, että te tiedätte, että pieni osa tästä päätyy siihen biisiin, mutta se on just niitä pieniä rakennuspalikoita, mitä tarvitaan, että se biisi sitten loppujen lopuksi syntyy. Et täydellistä laulua ei kukaan kirjoita silleen, että istu alas ja heti ensimmäinen sana menee oikein. Sellaistakin tapahtuu joskus, mutta silloin pitää olla niinku tyyli Kai Chydeniusta tai joku niinku tämmönen. No ehkä sulla on joskus tapahtunut, mulla ei ole se oli se Tukholman juttu. ei ollut Tukholmakaan, siis mä sanoin, se laini oli olemassa, mutta mä joudun tekemään sen kanssa kyllä töitä pitkään. Mun lauluistani mä voin väittää, että yksi tai kaksi, että niitä nyt on siis jonkun verran, niin, ja yksi tai kaksi on sellaisia, jotka mä olen niinku periaatteessa yhtenä iltana yhtäkkiä mä olen kirjoittanut lähes. Mä tiedän, että ei se ole täysin tullut ihan niin kuin noin vaan. Mutta kaikkien muiden laulujen kohdalla tämä, kun puhuttiin äsken, että paperia tulee, niin se on ihan tosiasia. Kysymällä kysymys. Kiinnostaa tietää, mitä te teette silloin, jos tulee semmoinen jumi, että te tiedä, mitä tapahtuu. Että jumi se biisin kanssa. Toi on just se kauhea kohta, kun sulla on niinku ihan helvetin selkeä kuva ja mielestäsi hyvä biisi. Ja jostain syystä sä et pääse eteenpäin. Nuorempana mä vaan jankkasin, mutta mä oon oppinut nykyisin siihen, että mä laitan syrjään. Ja me ollaan bändinkin kanssa tehty sellaisia liikkeitä, että et joku laulu voi jäädä. Se voi olla jopa vuoden, se voi olla siis jonkun määrämättömän ajan, niin se on vaan syrjässä. Ja sit jos sen aika tulee, että se osuu eteen ja sä alat miettiä, niin saattaa syntyä ihan uuteen liekkiin. Ja tää oli tää... Joo. Tohon biisikerrotukseen ja jumiin liittyen, niin mä oon ite ajatellut aina sen silleen, että jos se jumittaa pitkään, niin sit se alkuperäinen idea ei ole tarpeeksi hyvä. Koska siitä alkuperäisestä ideasta ei tule tarpeeksi materiaalia, mikä ratkaisisi sen ongelman. Se saattaa olla joku ihan pieni palikka, mikä sieltä tulee sit sieltä sivusta jostain sit yhtäkkiä mukaan. Sitten se on silleen, sinne aukeaa tavallaan uusi ovi. Tai tulee joku valo jostain niin kuin sisään siihen prosessiin, joka tavallaan valaisee niitä asioita, mitkä siellä on koko ajan ollut, mutta ei ole vaan nähnyt niitä. Et kyllä mulla on kanssa vähän sama, että niinku... Jos esimerkiksi päivän tekee duunia jonkun biisin kanssa ja se ei mene mihinkään, niin sit antaa sen olla, koska se ihmisen mieli on, niin kuin siitä mieltä, ainakin mun mieli toimii silleen, että se prosessoi sitä asiaa, jonka on kerran käynnistänyt, niin se prosessoi sitä kuitenkin, niin kuin, vaikka se on tietoisuudesta poissa, niin siellä on joku, joka pyörii siellä taustalla ja sit se saattaa jossain unessa esimerkiksi tulla se vastaus, että toi on se juttu. Ja sit sä heräät ja kirjoitat sen ylös. Ja seuraavana aamuna sulla on niinku ihan eri landscape sun edessä kirjoittaa sitä biisi. Pitiks Juhan lisätä vielä? Ei, tuo jumi juttu on sellainen, että siihen me sopii ajan kanssa niinku suhtautuu. Silloin, niin kuin mä sanoin, että kun nuorena teki nuorempana, niin halusi paahtaa, niin että tää on tultava valmiiksi. Mä vietän niin kuin tänä iltana tai huomenna treenikämpäällä jätkin eteen. Nyt on tullut armollisemmaksi, että joku laulun täytyy, just toi, että se vaan, siinä on joku kohta, joka ei osu nyt. Ja mä oon jättänyt joitain biisejä silleen, että niin kuin tuossa sanoin, että voi olla vuosiakin. Ja tässä on yksi tärkeä asia. Kun teillä on biisejä, teillä on riffejä, teillä on jotain juttuja, niin pankaa kaikki talteen. Siis ihan rehellisesti, mä oon sitä ikäpolvea, että mä oon niin C-kaseteille äänittänyt ensimmäisiä niin kuin sellaisia tuskaisia rakkausrunoja samalla luokalla olevalle tytölle, ja ne on ihan hirveitä. Mutta sitten yhtäkkiä sieltä jotain löytyy, joku juttu tapahtuu, niin kuin se koskettaa mua, ja se voi niin kuin synnyttää laulu. Se on ihan toisen suuntaan lähtevän laulu, vaikka sille itsellensä nauramiseen. Mä kuuntelen vanhoja kasetteja. Muistan Roineen Riittaa, johon mä olin rakastunut. Ja yhtäkkiä mä saan siitä biisiä. Mulla on tää nauhalla. Niin. Tää idea on juuri se, että kaikki... Siis nykyään tietysti teillä on tää, kun voi tallentaa niin nopeasti. Jos tulee joku asia, niin tulee, tai joku nauri on käytännössä, mutta pankaa talteen.
Ne on pahimpia ne, kun ne tulee just siinä vähennä nukahtamista, tulee joku juttu. Oi jumalauta, mitä mä oon aamulla monet kerrat miettinyt. Niin kun mä yritän jaksaa nousta ylös ja pistää sen ylös tai mumista sen nauriin, mutta tota, kyllä niitä enemmän häviää. Kyllä. Hyvä muistamme huomenna. Joo. Se on niin tuttu laini. Joo, mä laitan aamulla. Tää on niin selkeä juttu. Tää on hyvä juttu, mä laitan sitten aamulla. Mun täytyy tarttua vielä toi yhteen Mikon juttu, joka siis tää Mikon veli Kiihan on yks siis ihan rehellisesti siis Suomen yks näitä niitä kitaristeja, jolla on se oma juttu ja niin helvetin taitava. Mut sellainen asia, joka mä oon voinut merkille, että hyvät muusikot ei välttämättä osaa kirjoittaa tekstejä. Ja jopa niinku, mä oon joskus ollut siis, kun on, tekee itse, mä oon semmonen niinku... Mä tarkoitan sä tolla sitä, että mä en oo hyvä muusikko. Mä käänsin tätä. Käänsin, kyllä. Näinkin voidaan ajatella, että tosi, niin sun veljesi saattaa olla parempi kuin sinä. Tarkoitat sä? Kiia on tosi hyvä. Kiia. Mut mulla on ollut sellaisia kavereita, jotka on ollut todella hyvä ja hyviä soittaa kitaraa. Siis sellaisia kundeja, jotka on niinku, mä oon niinku miettinyt, että jos mä osaisin soittaa niinku toi soittaa, niin mä tekisin tuon biisiä päivässä, koska siis se kuulostaa ihan, niistä muutamasta soitusta, että mä rämpytän, niin ne saa aikaan semmosia käännöksiä, että mä mietin, että mulla niinku vaan soi päässä. Siis mä mietin, miksi ne tee. Ja mulle sanoi kerran yksi semmonen kaveri, se oli tota, itse asiassa Samuli Laiho, joka on, se oli yhden lasten yhteydessä, mä olin tehnyt yhden biisin ja mä en osannut. Sitten tehtiin demoa, niin osaan oikein hyvin soittaa tota sitä pohjaa, niin Samu sit soitti sen, se äänitti sen ja sit soitti sen akustisen kitaran, kun se piti saada tahdilleen menemään. Mulla aina noin tahdit menee vähän sinne sun tänne, niin siinä tilanteessa sit Samu vaan tuli lohduttua, että älä välitä, että sulla on se laulutekijä, saa laita puutaan. Sitten mä mietin, että vittu, toi oli kyllä naivisti sanottu. Mut tiedättekö, näin vuosien jälkeen, niin Samu oli, se oli viisas idea. Mä oon huomannut, että kun sä rakennat sellaisen niin kuin kirjoittaessa, me molemmat ollaan tehneet just tuossa tuli esille se, että kun sä meet siihen tilaan, se on hyvin yksityinen. Sä oot rakentanut sellainen, jos se nyt on sit puutarha. Se on semmoinen alue, jolla sä ollessas oot helvetin arka. Ja sä oot tehnyt sitä jo vuosia, ja sulla on sellaiset tietyt jutut, joita sä teet siinä. Ne on aikatauluja, ne on tiettyjä juttuja, joita sä luet ja teet ja rytmität elämääsi. Niin se puutarha tajusi yhtäkkiä, että se on ihan tota totta. Ja siitä kukaan muu ei pääse siihen. Ja sitten joku aina ihmettelee, että no mitä sä teet tällaisen biisin? Ja sä itsekin olet vähän niin, en mä tiedä, mutta sä oot käynyt siellä puutarhassa, niin sä oot ollut siellä joku aika. Ja se, mä koen sen näin, että kun te teette, ja kun te jatkatte tästä eteenpäin, niin tehkää se oma juttu, se puutarha. Tää kuulostaa ihan tällä kornilta. Teillä on se oma juttu siellä. Ja sitten kun te alatte niinku, vaikka muut ympärillä ihmettelee, että mitä tää, mitä? Ja sä tiedät, että aina kun sä meet niinku omaan sinne tilaan, mulle se liittyy hyvin paljon, että mulla on niinku joku rytmi. Ja joka päivä tiettyyn aikaan, niin mulla pitää olla hirveän se samat laitteet, sama kitara, sama hetki. Ja kukaan ei saa tulla häiritsemään mua. Ja kun mä nyt siihen pääsen, niin mä tavallaan ryömin takas sinne puutarhaan ja sit mä istun siellä. Ja joka ilta ei tule suuri oivalluksi, mutta kun mä jatkan sitä. Äsken sanot, että jos levyn edessä tulee tehtyä, niin on mullakin niitä hetkiä, että mä tiedän, että tavallaan tarvittaisiin kappale tai kaksi. Levy tulee vuoden päästä, mutta tarvittaisiin. Niin kyllä mä niinku silloin alan rauttaa sitä ovea. Mä vaan uudestaan teen sitä samaa tilannetta uudelleen. Kyllä deadline on paras motivaattori, se on niin kuin nähty tässä bisneksessä. Mutta tohon mä haluan tarttua, mitä Juha sanoi tossa, että ihan kohta saa kysyä. Se, just tää niinku, että mä oon nyt tehnyt, mä oon nähnyt Rock Academyn piirissä ehkä 70 bändiä. Siis nuoria soittajia. Mä oon kuitenkin 7 kaupungissa, no en ehkä niin paljon, 50. Sanotaan 50, se on lähempänä. 50 bändiä, niin mä voin käsi sydämellä sanoa, että mä oon kohdannut itseäni parempia soittajia ainakin 100 kappaletta. Näissä nuorissa, mitä mä oon nähnyt, niin hemmetin hyviä niin kuin instrumenttinsa taitajia. Mutta minkä takia mä oon biisi- tai bändimentorina sit kuitenkin siellä?
Mä en ole siellä opettamassa soittaa nopeasti tai opettamassa mitään muuta, vaan se tietynlainen biisiestetiikka, biisien kirjoittaminen, on aivan eri puuhaa kuin instrumentin hallitseminen. Ja se on se, mikä jokaisesta bändistä tai artistista teistä pitää kaivaa esiin. Ja se on se tavallaan se, mikä mun rooli on ollut siinä. Et pikkasen sitä, niin että hei, mikä tää juttu on? Tuokaa enemmän esiin sitä, jolloin se identiteetti rupeaa muodostumaan. Se on taiteen ja suorittamisen se, juuri se ero. Joo. Ja se, niin kun, se löytyy kyllä monesta näistä bändeistä, joistain se ei löydy. Siellä tarvii olla se biisin kirjoittaja, siellä tarvii olla se puutarha, muuten sieltä ei niin kuin poimita hedelmiä, niin se vaan menee. Ja toi on mun mielestä tosi hyvä pointti, että no, tavallaan kaksi eri asiaa, vaikka ne liittyy toisiinsa. Että se on vähän niin kuin klassinen baletti. Tekniikkaa ja taidetta samassa kyllä paketissa, mutta täällä oli kysymys. Onko siinä tasakäytä tätä kirjoittajia silleen, että olet kehittänyt työstänyt tämän biisin, olette nähneet siihen se palkaikäytä kaikki välivaiheessa läpi, ja sitten kun se biisi on valmis, ja sitten se on joko liian huono henkilökohtainen tai mikä tahansa muu syy, ja päättänyt niin kokonaan jättää julkaisematta sen tai kertomat siitä muille, onko teillä käynyt tälleen usein? Eli siis, että valmis tuotos heitetään romukoppaan kokonaan? Joo. No, esimerkiksi tällä hetkellä, mä en tiedä Juha mikä teillä on keissi, mutta me tehdään silleen, että me oltiin, siis jos otetaan ihan lähihistoriasta tapauksia, niin me oltiin Kanadassa tekemässä edellistä levyä VHB:n kanssa tuossa muutama vuosi takaperin. Me äänitettiin siellä 16 kappaletta, siis alusta loppuun, valmiiksi asti. Ne on kaikki masteroitu. Niistä 5 on vieläkin pöytälaatikossa, kun ne ei ole meidän mielestä tarpeeksi hyviä. Ja ne on maksanut tuhansia euroja kappale saada siihen pisteeseen, missä ne on. Elikkä kyllä. Ettekö siis sä tajunnut siinä matkan varrella, että ei kauhean hyvä? Siis ne on, no siis on nyt niin kuin tietyssä mittapuussa hyviä, en mä sitä sano. Ei ne olisi ikinä päässyt siihen vaiheeseen. Mutta joku siinä on, että me ei haluttu laittaa niitä Japanin editioniin tai extra bonus-trackeiksi johonkin Spotify-julkaisuun tai jotain. Et ne ei ole vielä ihan konkreettisesti sillä tasolla, missä pitää olla. Ja toi on kyllä tietynlainen vahvuus bändissä ymmärtää se, että jos me laitetaan nämä 5 biisiä esimerkiksi sille samalle levylle New Day Rising, mikä oli meidän edellinen levy, että jos siellä onkin se 10 biisin sijasta 16 biisiä tai 15 biisiä, niin parantaako ne 5 biisiä, jotka ei ole ihan niin hyviä kuin ne muut 10 sitä levyä, vai vesittääkö ne vähän sitä? Ne vesittää. Ja sitten vaikka niihin on käytetty siis tuhansia euroja rahaa, siis varmaan 20 tonnia voidaan laskea, 30 tonnia niiden hinnaksi, niiden biisien hinnaksi. Ne on edelleen pöytälaatikossa, ja mä en usko, että niitä koskaan julkaista. Mitäs Juha? On käynyt, jos ei oikein miettimään. Mä miettimään, että joka sessiosta on sellaisia, ehkä ihan niin kuin loppuun asti vietyjä, vähän niin kuin sellaisia demoja, joita on kyllä työstetty vähän pidemmällekin. Ja sitten on biisejä, jotka niin kuin, ne ei vaan jostain syystä ole sellaisia, että niinku, siellä on hyvä ajatus ja hyvin soitettu ja kaikkea. Juuri tämä, mikä Mikko sanoi, että se saattaa olla, sen haluaa vaan jättää siitä levulta pois, koska nämä muut biisit saatana kärsii siitä, jos tämä koko paketti ei tule. Mutta toi oli just sellainen asia, mitä on tuossa aikana sanoin, että jos sulle tulee tällaisia biisiä, niin kannattaa niinku säilyttää siellä töitälaatikossa. Joskus sitten käydä kuuntelemassa. Ehkä ei se kyseinen laulu lähde liikkeelle, mutta se voi laulu vähän kuin muun asian. Et mä tätä vaan toin koko ajan pakkaan talteen kaikki, mitä teette. Oletteko te modifioinut sit silleen kierrätysmetodilla ufa-faalaatikon henkisesti, että otan tästä muuten huonosta biisistä nyt nämä 2 lainia ja sitten käytän ne täällä? On, mä oon tehnyt sitä paljonkin. Mulla tulee se, kun mä oon biisin kirjoitus moodissa, niin tulee paljon kamaa. Ja sitten tällaisia riffejä ja ehkä jotain ihan lainejakin, siis tekstillisesti, niin tulee ja jää johonkin. Ja sitten kun aloittaa sen prosessin uudestaan, niin kuin mä sanoin, meillä on hyvin syklistä se, että me tehdään rundia sitten, niin kuin okei, nyt rundit poikki, kun ruvetaan kirjoittamaan biisejä, niin yleensä ensimmäinen asia, mitä mä teen, on se, että mä istun alas ja katson, mitä mulla jo on. Koska mulla on aika paljon jo. Sitten kun siellä on se 1/4 tahdin juttu, niin siitä mä lähden sitten rakentaa jotain. Paljasta joku kierrätysbiisi.
Voitko kertoa jonkun, että mistä sä oot pöllinyt niin kuin suoraan itse itseltäsi? Ilman, että me edes tajutaan sitä, että on nyt tehty näin palaisesti. Tarkoitit sitä, että käyttää samaa ideaa uudestaan? Niin, tai sitä sitten sitten lähinnä sitä, niin kuin, että joku biisi, joka on syntynyt täysin jonkun toisesta julkaisemattomasta biisistä, lainattuun omaan juttuun. Kyllä esimerkiksi niin kuin meidän yksi suurimpia hittejä maailmalla ikinä, Flowers and Rust, niminen kappale, niin se on alun perin sävelletty paljon aikaisemmin ja se jäi pois, koska A, se koettiin liian kaupalliseksi, B, siinä oli huono C-osa. Et siinä oli kaksi asiaa, jotka tökki. Me ei haluttu olla liian kaupallisia. Tämä on useimmiten suuri ongelma bändissä, niin kuin veikottaa, tämä on liian korni. Ja sitten toinen on se, että jos joku osa ei vaan toimi, niin sitten niin kuin täällä tuli vähän aikaa sitten puheeksi tämä, että jos tökkii, niin sitten on parempi laittaa sivuun. Ja sitten kun kaivettiin, tai mulle oli jäänyt se fiilis, että se on ihan helvetin kova biisi. Mä teen sen vielä joku päivä. Sen nimi oli Himpula. Eli se viittasi Him-orkesteriin, vaikka se ei kuulosta ollenkaan Himi. Mutta se oli sen työnimi silloin. Sitten mä olin vaan niin kuin, että mä kaivan Himpulan esiin ja rupean niin kuin työstää sitä. Ja sitten mä sain siihen kirjoitettua tarvittavat asiat, mielestäni ihan hyvän tekstin. Ja sitten Broidit oli silleen, että yhtäkkiä se olikin, kaikki oli ihan fine. Ei se enää kuulostanutkaan niin kaupalliselta. Ja sillä biisillä me voitettiin esimerkiksi niin kuin sitten yksi palkinto Briteissä. Kyllä niin tulee käytettyä niitä vanhoja ideoita. Ja joskus ne vaan niin kuin paranee vanhetessa ja tulee se oikea aika poimia. Onko Juhalla jotain hyviä kierrätystoreja? Monet laulut on sellaisia, että kun on olleet, tavallaan se tarina on ollut jossain muodossa, jossain jutussa, niin jos ei se ole niin onnistunut, ei se ole, mä olen niin kuin voinut kaivaa, niin kuin äsken sanoin, kaivannut niin vanhoja laatikoita, että kyllä ehkä kaikki on vähän sellaista. Aika harvoin tulee sillä lailla, että mä ihan niin kuin tuossa sanoin, että mä vaan rämpytän nyt biisiin ja alan veivaa tekstiä ja se tulee jostain ihan. Kyllä siinä usein on valita joku tämmönen niinku juttu, laini tai joku asia ja sit sä alat kun sä alat rakentaa, niin jos kaunisesti sanoin, että kyllähän mä niinku toistan itseäni. Eli se on sitä kierrättämistä jo. Pelottavaa. Ja täytyy myöntää, että kyllä meillä on niinku tietyt maneerit, jotka tulee näköjään niinku väkisiä. Ne on pakko hyväksyä. Mikä on sun paras kautta pahin maneeri siis? Mistä sun tunnistaa? Mistä mun tunnistaa? Hyvästä. Niin, no en niin, tiedä. Niin, siis joku semmonen lyriikkamaneeri. Varmaan Sale sullakin on. On niitä, niinku mä oon joskus pelästynyt siihen, että mä niinku... Mä piirrän aina yleensä hirveän... Mulla kerroin jotain kello 8 aamulla Tukholman aikaa, niin... Mulla on helvetin usein, mulla on joku kellon aika, mulla on vuoden aika. Sitten mä saatan laittaa sinne sen paikan, jossa mä olen. Ja tällaiset, niin kuin, että mä niin kuin, vähän päiväkirjamaisesti sen niin kuin paljastan sille, että... Sä niittaat sen johonkin? Joo, että mä avaan sen kuvan sille, että se on maneeri. Mä niin kuin avaan sen, että tässä me ollaan tässä kaupungissa. Ja tässä se on se, mitä missä milloin. Niin, se on. Sen kun tajusin, niin mä tietysti yritin vähän vältellä, mutta en paskata sitä voi vältellä. Sitten vaan tulee aina uudestaan. Se on sun juttu. Mikä sun maneeri on mukaan? No mulla on aina se niin kuin toistava, se niin kuin horisontin takana oleva maailma. Se on semmoinen, mistä mä aina lähden silleen, niin kuin, että pääsispä pois täältä. Mutta siis tolleen, kun nyt mennään tähän taivaanrannan maalailuun, juttuu siis itsestään asiaan, piti kysyä jo aikaisemmin sulta. Tuossa mä kysyin sulta sun noista, että justiinsa lyrikkahommista, niin löydätkö sä itseäsi tekemässä siis semmoista, että nyt tulee nimittäin niin paksuun tekstiin, että ollaan niin kaukana horisontin takana, niin kuin, että hävettää vähän itseäkin tää tilanne? Ainahan mulla hävettää vähän, mutta sitten. Mutta siis semmoinen korniuden ylitys. Joo, kyllä mä yritän korniutta väistää, mutta en mä voi myöskään niin kuin taas ihan pokkana väittää, että mä en olisi koskaan ollut korni teksteissä, niin että ihan varmasti on. Mutta joo, siinä on omat sudenkuoppansa siinä, että yrittää aina olla jotenkin ylimaallinen ja puhua jostain ylimaallinen henkevästä.
Että en mä myöskään halua, että se lukitsee mut tietyllä tavalla siihen. Siihen, että välillä olisi kiva käyttää sanaa seks. Onko teillä yhtään yksisarvisia teidän biiseissä vielä? Ei ole yksisarvisia, mutta sateenkaaria kyllä on. Niin on, niitä on kyllä paljon. Joo, mutta kyllä mulla on välillä sellaista, niin kuin, vähän sellaista, että pitäisi pikkasen hämmentää sitä omaa pakkaa. Niin kuin, että kun mulla on kuitenkin semmoinen hyvin niin kuin kaunoliteratuurinen tausta, ja mua koskettaa asiat, kun, jos mä näen joku munkin jossain saamari niin kuin vuoren huipulla, niin se on mulle tosi koskettavaa. Mulla on semmoinen joku ihme kaipuu niin kuin aina läsnä ja tällaista asiaa vaan puhuttelee vaan silleen eri tavalla kuin monet muut. Niin, tiedostan kyllä ne sudenkuovat ja mielestäni osaan pikkasen jo luovia siellä. Et kyllähän kuitenkin niin kuin, tää on jo 7. albumi, mitä mä rupean nyt kirjoittamaan koko ajan. Niin totta kai tiedostan sen, että siellä on paljon sellaisia asioita, mitä niin kuin tulee välttää myöskin. Mutta pitääkö aina lyriikan olla sit niin älyttömän jotenkin koskettavaa ja henkilökohtaista vakavaa ja munkkivuorella osastoa? Voiko lähteä sen joku vitsillä pöytään? Niin nyt siis no aika moni lähtee. Kumpaankin. Tai siis tällä hetkellähän myy niinku haukka, eli niinku borattu vartalo ja läppä. No on ne kaksi asiaa, jotka tällä hetkellä Suomen musiikkilistassa myy. Niin kuin Asko Kallonen on käyttänyt tällaista, siis eli Warnerin A&R, niin että semmoinen Spotify-biisi, jonka nimi olisi tyyli niin kuin Mennään paneen tää mun darra vittuun, niin se olisi niin kuin hitti saman tien, koska siinä käsitellään kaikkia sellaisia asioita, mitä just lähdetään niin kuin vitsillä pöytään ja sit se on niin kuin biletystä. Kyllä se näin tuntuu olevan, että nykyradiot ja muut, niin ne suosii tietynlaista hyvin niin kuin tietynlaisia sanoituksia, että toi bile-räppi on aika kova juttu ja sitten just tää läppä. Et tehdään vähän joku semmonen nolo juttu, mut sit kun sulla on viikset ja lippalakki vähän väärinpäin, niin se on ihan ok. Et niinku sellaisia vakavasti otettavia lyyrikoita ei ihan hirveesti oo tällä hetkellä radiosoittomarkkinoilla. Että tietenkin mehän ollaan pudottu jo tällaiseen niinku ikuisuuskuoppaan niinku vanhoina biisintekijöinä, mutta on siellä Paolo Vesalaa ja muita tällaista niinku nuorta polvea, jotka ei nyt ihan hirveän paljon nuorempia kuin minä, mutta hyvin säilynyt. Keskitymme! Siis klassikkoa! Niin auttaa jo kierroksia. Fokus! Niin, että kyllä on sellaisia tekstejä, jotka koskettaa. Vielä tänäkin päivänä kuulee välillä uusia tekstejä, mutta kyllä mun on pakko sanoa, että niin kuin itse olen ehkä sitä niin kuin ikäluokkaa, että vaatii tekstiltä vähän syvyyttä. Ja tuommoinen bile bitch, niin kuin skirted, burning, funny chicken. Se niin kuin ihan niin kuin älyttömästi puhuttele. Tollei se vanhuus hiipii sieltä. Vai mitä Fini on Fini? We got a party all night. Eikö se ollut se teidän biisi? Se ei lipa. Ei se ole lipa. Se ei ole. Kuka nyt tämän Jumi halusi? Miten ne menee ne sanat siis siinä biisissä? Se on pitkä biisi, että se on. Okei, no sitten. Joo, kyllä meillä on. Ja miten Juha, mitä sä oot mieltä? Tuo on hyvä sanoa, että jos on luonteeltaan viettejä ja osaa nauraa itsellensä ja tehdä siis hauskoja biisiä, niin antakaa mennä vaan. Mutta mulla on vähän sama asenne kuin Mikolla, että mä väsyn aika äkkiä sellaiseen ylihauskuuteen ja yliriemuun. Jos mä olen edes vielä, että mulla on joka levyllä sataa ja on pimeetä ja on kaipuu jonnekin. Lauluja Lontoosta. Joo, kyllä mä oon jäänyt jumiin tällä matkalla jo näin, että tää hoidetaan tää reissu nyt näillä eväillä ja seuraavalla kerralla. Mä olen niin muutaman kerran joku biisin. Vähän kuin itselleni nauraen niin tehnyt jonkun vähän hauskemman, niin kuin silleen hauskemman, että mielestäni se on ollut vähän niin kuin ironinen. Niin se on sitten pongahtanut sieltä aika hyvin esille, että joku kysyy, mikä helvetti tää on, kun jätkät istuu kapakassa ja sekoo, kun nainen tulee ja liian kaunis nainen tulee pöytään. Mä yritän kertoa siitä, että kuinka kunnit rupeaa vaahtoon. Kaikki tekee just sitä, mitä ne oli äsken kieltänyt tekevänsä, että menee ihan pakkaseikasi. Ja tämmönen biisi on olemassa, niin se oli niinku mulle hyvä biisi ja hauska biisi, mutta niin kuin sanoin, niin se poppasi sieltä vähän esiin.
Eli luontaisesti mulle on yleensä se sade ja hämärä, että mä lähden sitä kautta itkemään se ikävä perä ja miksi se mua ympärretä. Tarvitsä siihen, kun sä rupeat tekemään, niin semmoisen niinku melankolisen fiiliksen jo niinku valmiiksi, vai, niinku, vai tuleeko se siinä, että kun sä rupeat tekemään, niin vai teet sä vaan siinä tietyssä mielentilassa? Kyllä se aika herkästi on mussa olemassa. Varmaan aika heti siinä tilanteessa, kun mä lähden jo jotain. Se on... Ja se vie tietenkin mukanaan. Ja sitten... Kun on pohjavireeltään on sellainen mollivoittainen mies. Mun elämässä on ihan helvetisti hyviä asioita ja muita. Tällaisia iloisia ja hauskoja. Mutta mä huomaan, että mulle kahden luonteen omaista on se, että mä lähden purkamaan jotain sellaista tilannetta, jossa on semmoinen melankolia ilmassa ja se inspiroi mua. Niin kuin tässä tuli esille, että ei montaa biisiä ollut sellaista hehui heity mennään. Kyllä sellaisia tilanteita on elämässä. Pitääkö sun olla sit tosi henkistynyt siinä hetkessä, kun sä rupeat tekemään sun sateenkaaribiisejä? Ja siis tää ei ollut mitään kettuilla nyt tämän, joo, vaan siis joo, tää oli täysin pointti. Sinun itseni kanssa tämä asettuu. Ei välttämättä, mutta sen mä oon tietenkin huomannut, että se niin kun, tommonen virittäytyminen tapahtuu aika... Mä näen kuitenkin, niin kuin mä yritin äsken kertoa, että meidän biisit on jo aika silleen valmiita maalauksia ilman tarinaa. Tietyllä tavalla se on olemassa jo se, niin kuin, että on se sitten niin kuin junatunneli tai on se jo se kaunis maisema, niin se on olemassa jo, kun mä lähden tekstittämään. Mä yritän aina virittäytyä siihen tunnelmaan. Siinä on se akvarelli, mutta puput puuttuu. No, tavallaan joo. Tai siis, miten se nyt haluakaan mieltään, että Juhan tekstit on niin kuin kerronnallisia, tarinallisia enemmän ehkä. Meidän biiseissä on semmoinen, myöskin semmoinen elokuvallisuus, mutta ne on vähän sellaisia anonyymimpiä tilannekuvia, jotka luo sen elokuvan tunnelman. Että ne ei ole niitä detskuja. Mutta tekniikoista, tekstittämistekniikoitahan on sitten niin kuin tosi monenlaisia, että sehän riippuu just siitä tavalla, että mitä lähtee hakemaan, että onko se metaforinen teksti vai onko se niin kuin, onko se rakkauslaulu vai mitä se nyt niin kuin, onko se kollaasi vaan asioita, jotka sopii siihen maisemaan. Ne on biisistä riippuvaisia asioita. Mitä sellaista ihailette jossakussa toisessa lyriikan tekijässä, mitä itse ette osaa tehdä? Siis sillä tavalla, niin kuin, että vaikka, en nyt tiedä ketä te ihailette, mutta jos vaikka mä ajattelin, että olisipa makea, että olisi tietyllä tavalla vaikka jotain juttuja pystynyt tekemään biisin muotoon, kuten Juise kuvaili jotain asioita tai näin. Mitä ei vaan kerrota, kun ei lähde, niin ei lähde näin. Mutta mitkä on sellaisia asioita, mihin te haluaisitte vielä, niin kuin, tai missä haluaisitte kehittyä ja minkälaisia muita tekijöitä voisi nostaa esille, että olisipa siistiä pystyä tuolla biisiin? Siis on niin. Oikeastaan se, mitä Mikko on tässä kertonut, kaikki yleensä, jotka tekee biisiä, niin aina kun kuuntelee vierestä, niin miettii, että voiko mullakin olisi jotenkin tuonne, tai mä pystyisin samaan niin kuin menemään. Joo, se on, tämä tapahtuu niin kuin, kun ihminen niin kuin, vaan kun luodaan jotain, niin tavallaan niin kuin joku on luonut joku asia, niin sä silleen niin kuin ihailet, jos se on sellainen, että se koskettaa, sä ihailet, ja sä mietit, että mä haluaisin noin myös. Usein kun itse luodaan, sun on vaikea ajatella, että joku sitä ihailisi sitä sun tekemistä. Ja sä kuulet sen kyllä, mutta sitä on jotenkin vaikea ottaa vastaan. Se on vähän niin kuin, mä oon nyt tehnyt, tää on nyt tässä. Tää nyt on vaan tämmönen juttu, niin, mikä tässä tehtiin. Totta kai sä oot helvetin ylpeä siitä asiasta, mutta sä et osaa oikein niin kuin tajuakaan. Ja varmasti ne taas sitten ihan miettii, että voi kun mä osaisin tehdä noin. Mutta tää asia, mä oon varmaan toista, mutta siitä luovuudesta, siitä hetkestä, että kun lähtee tekemään.
te olette, mä en olisi uskaltanut koskaan, mä tuossa sanoin aikaisemmin, että kun näitä biisin tekstejä tuli, niin siinä iässä, missä te olette nyt, niin silloin niitä lauluja, joita mä olin kirjoittanut, mä en olisi uskaltanut antaa eteenpäin. Ja se kertoo jo, että se on menossa ihan uutta sukupolvea, uudella tavalla ajattelee, mutta se on helvetin hyvä. Kun teillä on niinku oma juttu, ja sitten teillä on niinku halu tehdä sitä. Ja minä tässä on puhuttiin juuri, että käyttää niinku sit jotain mentoreita, jotka vielä niinku hioo niitä asioita eteenpäin, niin ottakaa kaikki vastaan. Mutta pitäkää se oma päätä sitten, kun teillä on siellä joku asia. Se on niinku, se on helvetin tärkeää, että jos te rupeatte liikaa menemään muiden perässä, niin se yleensä lähtee, sit lähtee maku pois. Sitten lähtee itseltä maku pois, sit se rupeaa kuulua muualtakin. Ja älkää odottako sitä, että heti tulisi kauhean isomisia hetkiä, että kaikki menee sekaisin. Se vaatii aikaa. Mitäs, haluaako Mikko nostaa jotain sellaisia, missä itse haluaisit kehittyä? No totta kai, siis vähän mun asenne elämään yleensäkin on semmoinen, että mä oon aina alussa. Mä oon opiskelija. The beginner's attitude, kun sanotaan tyhjissä kirjoituksissa, että se on se kaikista tärkein, niin kun, tärkein asia, mitä ihmisellä voi olla, jotta se voi kehittyä. Et siinä kohtaa, kun ajattelee, että mä oon valmis, mä hallitsen tän, niin yleensä rupeaa tekemään vaan paskemmin sitä, mitä on tehnyt. Ja kyllä, totta kai mulla on ihan, haluan aina haastaa itteni ja niin kuin kehittyä siinä, mitä teen. Ja mennään vähän taaksepäin siihen, kun sä sanoit, että tämmönen niin kuin ironisuus ja kyynisyys, niin kyllä Suomesta löytyy siis ihan superkovia tekstittäjiä, jotka niin kuin on hallinnut ja hallitsee sen. Et mun mielestä niin kuin Syrjän Martti on loistava tekstittäjä ja osaa ujuttaa sinne ne koko kansaa puhuttelevat pienet kyynisyyden niin kuin häivähykset, tällaiset hyvin suomalaiset ja Levi & Leavingsin tietenkin tuotanto on sellaista niin kuin, että aivan omaa luokkaansa siinä tietynlaisessa, että siellä on aina se pieni läppä, mutta sitten se on kuitenkin niin kuin tehty niin hienosti sinne sisään, että siitä ei tule semmoinen kainalopierofiilis. Ja tietenkin sitten Sumuisten aamujen mestari Juha Lehti, joka siis osaa kuvailla niin kuin asiat juuri sellaisina kuin miljoonat suomalaiset ne näkee, kun aamulla avaavat silmänsä. Että on olemassa niinku sellaisia haamoja, jotka pystyy niinku ihan älyttömän hyvin niinku tuomaan niitä, löytämään ne kohdat niinku ihmisissä, mitkä resonoi. Ja mulla taas on se, että mä tiedän, että mä pystyn löytämään ihmisissä sen tietyn osa-alueen, koska mä oon aika lukenut siinä tietyssä genressä ja ammennan sieltä sitä niinku, tavallaan sitä materiaalia ja, tai sellaista niin kuin raw material, mitä sitten mikä jalostuu tekstiksi. Mutta kyllä mulla on käynyt mielessä se, että olisi se tosi kiva välillä, niin kuin sanottu, niin kokeilla uusia asioita ja mennä vähän ajatella outside the spiritual box tyyppisesti. Että se olisi tosi tervettä. Ja niin kuin sanottu, niin en koe, että olen... Sitten kun mä oon 30 levyä tehnyt, niin ehkä mun sit voi olla se fiilis, että okei, nyt on kaikki kokeiltu, mutta ei vielä. Sä voit kysyä Kari Peitsamolta sitten sen 50 levyn jälkeen, miltä tuntuu. Hän on pysynyt uskollisella tyylilleen, kyllä. Ei mennä siihen sen enempää. Mutta mennään sen verran eteenpäin näissä asioissa. Teillä oli jotain omia biisejä myös, mitä halusitte vähän avata. Tai ette halua välttämättä, mutta avaattepahan kuitenkin nyt tässä, kun pyydetään. Mulla on ennen kuin mennään tähän, mä odotan mielenkiinnolla Juhan niin kuin tällaista presentaatiota omasta biisistä, koska itse en ole mitään valmistellut siihen suuntaan, mutta mä haluan muutaman jutun sanoa näistä erilaisista tekniikoista. Ihan vaan, että tulee nyt sanottua, kun mä kerran olen ajatellut ne kotona, että mun pitäisi sanoa teille. Että silloin kun tekee tuottajien kanssa töitä, esimerkiksi me tehtiin edellinen levy tämmöisen kanadalaisen Garth Richardsonin kanssa, joka on siis tehnyt Chili Pippureita ja Rage Against the Machinea ja todella paljon erilaista musaa ja saavuttanut aikamoisen suosio tekemisillään, niin se sanoi mulle, että sulla on 5 aihetta, mistä saat kirjoittaa. Tää oli hyvin aikaisessa vaiheessa. You love her, you don't love her, she loves you, she doesn't love you, and politics.
Ne oli ne viisi juttua, mistä mä sain kirjoittaa. Ja se heitti kyllä meikäläisen niin kuin biisinkirjoituksen aika silleen häräpyllyyn silleen, että aha, että miksi. Ja sit se selitti mulle sen silleen, että these are things that everybody in the world can relate to. Että aina on se niin kuin osa-alue, politiikka, joka vituttaa kaikki. Ja sit on se henkilökohtainen suhde, että joko sä rakastat, tai sit sä et rakasta ja sulla on mennyt poikki tai jotain tahansa. Mitä tahansa. Totta kai tää oli niinku semmonen niinku tosi iso outline silleen, et eihän ne tietenkään ne kaikki biisit sitten niinku mitenkään liittyy näihin asioihin, mutta se oli mun mielestä hyvin mielenkiintoinen ajatus, että niinku biisin kirjoittajilla esimerkiksi Amerikoissa on aika selkeä kuva, että näistä jutuista kirjoitetaan. Aika rajoittavaa on, myös. On, aika rajoittavaa. Ja tässä halusin tuodakin esille just se, että toi niinku, no sun bändi oli just Lordin kanssa kiertämässä. Niin ajatelkaa, mitä Lordi on tehnyt esimerkiksi sille omalle brändilleen. Ne tietää tasan tarkkaan myöskin sen oman alueen, mistä ne kirjoittaa. Ne on monstereita. Ne kirjoittaa monsterirokkia. Ja sitten Ghost. Nekin on brändännyt itseensä, miltä ne näyttää, mitkä kaikki tekstit. Ne liittyy aina siihen saatanaan. Ja siihen, että mikä se... Ja myös panemiseen. Niin, mutta siis silleen, että saatana ja panemiseen. Ja sitten ne kaikki biisit kertoo siitä, ja jengi syö sitä kuin häkää. Ja sitten on tosi mielenkiintoisia, mihin mä haluan, että tutustutte, on suomalainen kirjoittaja, tämmöinen kuin Janne Kuusela, joka on siis kirjoittanut Liekki-nimiselle orkesterille tekstejä. Se on mun mielestä yksi Suomen hienoimpia tekstittäjiä, joka kirjoittaa aivan eri lailla kuin kukaan muu. Kirjoittaa sanoja, jotka kuulostaa hyvältä, mutta jos niistä yrittää niin kun löytää jonkun sellaisen tarinan tai mitä tahansa, niin ei tule tapahtua. Eli sä kuuntelet biisiä, siis mä itse tykkään Liekistä ja niistä varmaisemmasta tuotannosta, eli suomeksi. Jos kuuntelet Liekin tuotantoa, kuulet kauniita lyriikoita ymmärtämättä hölkässä pöläistä loppupeleissä. Sitäkö yrität tarkoittaa? Periaatteessa niin kun kyse on siitä, että luodaan mielikuva. Luodaan just nimenomaan se maalaus. Esimerkiksi Janne on sanonut, että hänen lempi suomen kielen sana on sulka. Ja sitten se saattaa olla biisi, missä lauletaan sulka. Mutta se ei niinku liity mihinkään. Se vaan kuulostaa just oikealta sanalta siihen kohtaan. Ja esimerkiksi, varmaan kaikki tiedätte sellaisen islantilaisen päin, niin kuin Sigur Rós. Niin nehän niinku tajus hyvin aikaisessa vaiheessa, että ne ei aio laulaa millään kielellä. Että ne kehittää oman kielen, koska se oma kieli parhaiten kuvaa sitä, mitä ne yrittää luoda. Elikkä tavallaan on myös olemassa se vaihtoehto, että se kollaasi ajattelu ja se fiiliksen niin kun välittäminen musiikissa on tärkeämpää kuin se teksti. Sitten toisissa biiseissä taas se teksti, niin kuin esimerkiksi Juhan biiseissä, on A ja O, kaiken A ja O. Ja tavallaan kaikki muu on siellä tavallaan niin kun tukee sen tekstin vaikuttavuutta tietyllä tavalla. En tiedä, onko tämä pimeä vuoden aika vai mikä saa ihmisen ajattelemaan hyvin hirtehisesti. Mulle tuli saman tien mieleen Muppet Show, se ruotsalainen kokki tuosta sun äskeisestä jutusta. Kysymäni ei ole siitä. Mutta hei, anteeksi, tähän välikysymys Juhalle. Joo, mun mulla on pakko saada, kun mä oon kerran nähnyt, että kaikki tämän vaivan teidän eteen. Mä oon kirjoittanut. Sä oot vaivannut hyvin. Mitä sä, Juha, ajattelet itse suomen kielen sanoista, kun sä käytät niitä? Ajatteletko sisältöä enemmän vai sitä, miltä se kuulostaa, noin niin kuin vaan se sana itsessään? Kyllä noita molempia tulee ajateltua. Kyllä mä tietenkin tarinaa kun vien eteenpäin, niin ei voi ihan vaan poimia kauniita sanoja, ei se lähde viemään sitä. Kyllä se sopiiko se, siis se sanan, sen tarinan. Onko se jännä juttu? Mä en niin kuin useinkaan mietin edes sanoja, vaan että sitä lausetta, että se kokonainen lause on sellainen, tai kaksi sanaa yhdessä muodostaa joku asia. Nyt kun Mikko sanoi noista tekniikoista, niin mä haluan kans, koska se on, te kun kuulette, te huomaatte, että me ollaan ihan liha ja verta ja tavallisia, meillä on hyviä ja huonoja aikoja ja luovia aikoja ja välillä on pakko pitää paussi. Se on yksi tärkeä asia, että luvuus on myös sellainen. Mä pelästyin joskus nuorempana sitä aika paljon, niin kun tuli tosiaan toi tyhjä penkki. Siis sellainen, että pää ei antanut mitään. Ja mä ajattelin, että mä oon nyt täällä loppuelämän vittu, nyt oli tossa, ne oli kaikki.
ennen kuin se taas hiljaa alkoi virittymään siihen tilaan, niin alkoi tulemaan just ehkä deadlinea, ehkä jotain tarvetta halua lähteä viemään sitä asiaa eteenpäin. Ja kyllä se tarve tulee silloin yhtäkkiä toki täysin, että sä olet viittanut tässä, kun haluaisit kysyä. Mä odotan, mä kerron tämän tekniikkaa siellä loppuun. Tämä tuli kesken. Mulle tärkein on, tuossa mä sanoin sen aikin, on se rytmi. Että jos mä lähden niin kuin tiedän, että mulla on niin kuin hyvä olla ja mä alan niin kuin vähitellen kirjoittamaan se pyörä lähtee niin kuin pyörimään, niin mä hyvin itsekkäästi järjestän mun arkeni niin. Mä oon tämmönen ilta- ja yöihminen, että sen takia onnistuukin hyvin helposti, että mä en sovi niin kuin mitään asioita, mitkä estäis sitä, että mä joka päivä pääsen siihen työhuoneelle istumaan. Ja vaikka mulle ei syntyisi mitään monena iltana ja muutakin, niin mä vaan jatkan sitä rutiinia. Mä saatan niin kuin istua vaan, lukea jotain, katsoa vaikka niin kuin tietokoneet jalkapalloa ja jotain. Ja sitten taas paremmin yhtäkkiä pyörimään nauhaa ja mietin, että mikä tässä oli. Sitten jonain iltana tulee joku juttu. Ja sitten juuri tämä, että sitten se alkaa yhtäkkiä pikkasen purkaantumaan. Eli mä yritän kertoa sitä, kun te kuulette niin kuin 3-5 minuutin laulun, niin niitä ei todellakaan kirjoiteta 3-5 minuutissa. Ne vaatii niin kuin palaamista siihen takaisin. Sä oot kirjoittanut silloin hyvän laulun sillä tavalla, että se on niin kuin muiden korvissa. Kun ne tulee sanoa, että noin mäkin olisin sanonut. Tuli kauhean helppo. Siis tulee se vaikutelma, että toihan on ihan, joo just noin. Ja usein sen takana on se, että sä olet vaan tarpeeksi viettänyt aikaa sen laulun kanssa ja saanut sen niin kuin siihen paperille. Eli tää tekniikka on se, että minä toistan sitä rutiinia. Mulla oli tänne kirjoitettu oikeastaan kaikki muut on tullutkin, mutta yksi mun tekniikoista on se, että jos ei mulla ole deadlinea, niin mun paras kriitikko on bändi. Siis mulla on se tapa, että sen laulun täytyy olla jo niin kuin tekstin kanssa jo aika valmis tai lähes valmis. Ja yleensä biisejä, melodioita on niin kuin pää täynnä. Se teksti on huomattavasti hankalampi tehdä. Et kun mä viimeisen esitän niin kuin muille tai bändin jäsenille, tässä tuli tuon röökin paikallakin just tästä itsekriittisyydestä, miten se rajan ylittää. Niin mä tavallaan näen sen, että se on niin vahva, että kun mä alan rämpyttää sitä kitaraa ja soittamaan ja laulamaan sitä laulua, niin mä oon niinku sen takana. Että jos mä alan niinku siinä kohtaa epäilemään, että vittu ei tätä ainakaan ihan olla, niin sit mä tiedän, että tää homma ei ole vielä kasassa. Vaan että kun mä menen ja soitan, tietysti nämä on tuttuja miehiä, joiden kanssa on niin nyt parikymmentä vuotta jo runnattu ja tehty, niin mutta kyllä mä näen, jos en ihan suoraan sanokaan, että nyt menee ihan vittu metsään, niin kyllä mä näen, jos ne on vaivautuneita. Tätä on tapahtunut, luojan kiitos, yllättävän harvoin. Mutta siinä on just se, kun sä ylität sen, että sä tajuat, että tossa se on, kun mä vedän tämän biisin ja sit sä kuulet, tajut, että jo noin haluaa alkaa sovittaa ja soittaa. Eli biisintekijälle ihan kiva on paljon pahempi kuin ihan kamala, näinkö? No en tiedä kumpikin käy. Itse asiassa on parempi melkein, jos sanoo, että hirveä. Se ihan kiva on vähän vittumainen. Sitten tulee vähän sellainen... Tämä on ihan hyvä. Mitä on? No tämä varmaan ei ole vähän sopiva. No ehkä joo. Oliko tuossa kysymys sinulle? Niin. Joo, hei. Eikö tuossa alhaalla ollut? Alhaalla oli jo tuossa. Tai susta tulee vasta sellainen niin sanottu ihmisenä itsensä tyytyväinen, kun sä olet sen itsensä kautta lähtenyt niin kuin avaamaan. Että jos sä lähdet seuraamaan liian herkästi
tehdäksä musiikkia sellaista, mitä maailmalla tehdään, tai mikä myy, tai mikä kuulostaa, niin se vaan epäilen, että sä alat väsyt itse. Siis tää nyt on vähän karrikoitua, mutta mä oletan näin. Jos sä oot itse tyytyväinen sieltä sisältä, tai kun sä oot niin kun se, siinä on pitkä matka edessä. Niin nyt siirrymme esitykseen. Mulla on, jos te uskasitte tuoda jonkun kappaleen tai noita tekstejä eteen, niin minä ajattelin sitten ihan käytännössä kertoa tässä on laulu, joka on itse asiassa äänitetty tässä talossa. Se on. Juha on itse asiassa ollut hetken aikaa tässä talossa töissä. On. Mitä? Sähän oot ollut töissä tässä talossa hetken aikaa. Mä oon ollut kohta 4-5. Niin. Ja sit kun Vantaan kaupunki... Laita vaikka viestiä tai jotain. Oli me oltiin bändi, joka oli just aloittanut ja meillähän ei ollut varaa äänittää studioon. Mennään studioon. Meillä oli toi Kampi Hakanen ja Kauko Ryhkä halusi meikas tehdä levy. Niin, koska mä olin töissä tässä talossa, niin äänitettiin tuossa isossa salissa. Ja tehtiin vaan niin, että viimeinä niin sanotusti leivattiin kaikki biisit sisään. Kun puhuttiin siitä, että esimerkiksi kahden, että joku laini riittää niin kuin syntymiseen, niin tässä on sellainen laini, joka kuuluu näin, että Jumala rankaisee Helsinkiä tänä yönä. Ja mä asuin silloin Murkkivuoressa ja oli helvetinmoinen myrsky Helsingissä. Ja mä olin kirjoittanut mä muuten olin silloin varmaan Vernissassa töissä, kun mielikuva on se, että mä olin tullut kotiin ja mulla oli silloin se aika juuri, kun mä äsken kerroin, että mä olin järjestämässä. Järjestin aina itseni niin kuin, että mulla oli aika. Tää on tosi hieno. Tää on ammattilainen toiminta. Niin mä tulin himaan ja sitten mä olin kirjoittanut jonkun aikaa jotain biisejä ja mulla oli tarkoitus lähteä varmaan sitten keskellä yötä paikalliseen niin kuin huutamaan. Se on yksi semmoinen asia, joka mun täytyy aina tehdä, kun mä oon kirjoittanut biisejä, niin jos mä jään siihen moodiin ja yritän mennä nukkumaan, niin se on helvetin vaikeeta. Koska se niin kuin just sanoi tuossa, että kun alitajunta tekee duunia, niin mulla käy se niin, että ne kierrokset on niin lujia, että joko jotain pitää tehdä muuta. Kattoo leffa tai mennä jonnekin käymään vaikka kapakassa sille, että vaikka ei nyt päätä se täyttää, niin juttelee ihmisten kanssa, että se unohtuu tavallaan. Ja kun sä menet kotiin, niin sulla on ainakin jollain tavalla niin kuin kevyempi olo. Ja se oli sellainen ilta, että sit kun mä olin jotain tehnyt, en tätä biisiä. Mä asuin 4. kerroksessa, katselin ulos sieltä kunkaan ikkunasta ja tajusin, että en mä tonne halua lähteä. Se oli sellainen niin kuin raju ilma niin kuin menossa. Elettiin varmaan jotain syksyä, tällaisia pimeitä aikoja. Sitten se laini vaan tulee, että herra jestas, Jumala rankaisee Helsinkiä tänä yönä. En mä kirjoittanut sitä biisiä niin kuin siinä iltana tätä koko tarinaa, mutta tuon lainin kun mä panin ylös, on 2 sointua, mitä me hinkataan. Tää kans kertoo, kun puhuttiin näistä taitavista muusikoista, niin mulla on niitä soemolli A7. Ei siihen muuta tarvita. Se Helsinkiä tätä yö, raka raskassa katuja lakaisee. Vesi velloo viemäreissä, katulamput heiluu ensin linjalta, yössä harhailee.
sulkee lasten huoneen verhot tiukempaan. Isä TV:n ääreen kontahtaa. Ukkonen jyrähtää, pieni poika pelkää, kun taivaan isä ajaa taas kivirattaillaan. Sillä Jumala rankaisee Helsinkiä tänä yönä. Rata raskas sade, katuja valkaisee. Vesi vello on viemäreissä, katulamput heiluu, etsimit linjaa, yössä harhailee. Eläkkeelle jäänyt vanha valtio valvoo keittiössä ja katselee. Tuli viehuu, kun taipuu ja salama lyö ennen huoneen hetkeksi valaiseen. Sillä Jumala rankaisi Helsinkiä tänä yönä. Raka raskas sade katuja lakaisee. Vesi velloo viemäreissä, katulamput heiluu, etsinyt linja-auto, yössä harhailee. Naapurin nainen sängyssänsä yksin odottaa, kuuntelee kun pelti kattoo valittaa. Ja neljännen kerroksen nuoren herran ikkunassa valo palaa taas. Rauka runoillansa maailmaa parantaa. Sillä Jumala rankaisee Helsinkiä tänä yönä. Raka raskas sade kaupungin raiskaa. Vesi velloo viemäreissä, katulamput heiluu, kun kaupungin synny pois huudotaan, huudotaan, pois huudotaan. Se on sellainen laini vielä, että se rytmisesti toi tää lause, Jumala rankaisee Helsinkiä tänä yönä, ei periaatteessa mahdu siihen, jos se tarkkaan katsoo. Mut ei se ollut vitukaan väliä. Ja sit kaksi sointua, sulla on bändi, mä menin rämpyttää tätä kappaletta, niin luojan kiitos, sulla on myös sellaisia soittajia, jotka mä dikkasin tuosta moodista ja tuosta tarinasta, niin yhtäkkiä se laulu nousi ihan uudelle tasolle. Eli tää nyt kertoo sen, että mä olen siunattu sillä, että mä oon ollut sellaisen soittajien kanssa päässyt tätä orkesteria viemään eteenpäin. Ne on kuunnelleet, mitä tuo jätkä laulaa, mitä se haluaa sanoa ja sitten miten se rakennetaan tää asia. Ja hei, siinä on laulu. Komsi komsi. Kiitos. Sillä aikaa kun sä mietit, mitä sä vedätiin, tota noin, mulla kerro vielä, kuinka tärkeää. No, otan tämän tästä. Tuli mieleen tosta kappaleesta, meinaa ihan samantempoinen biisi, mikä pääsi kertoo myrsystä sellaisella rooskilla. Niin, no mutta pitäisikö meinaa antaa suottaa? Niin, siis sitä piti vaan kysyä, että kuinka tärkeää on olematta tunkemaan, tai siis tunkematta lyriikkaa joka paikkaan. Eli siis ne tauot. Miten käytät taukoja lyriikan tehostajana, Juha? Joo, hiljaisuus on oiva elementti, niin kuin antaa mielikuvituksen lentää.
Tarkoitan sillä, ettei tarvitse höpöttää koko ajan. Mutta en, se on jännä asia. Mä oon varmaan aika tämmönen, en pohdi liikaa asioita. Mä en oo kyllä miettinyt sitä, että nyt tässä jollain tavalla en laulaisi mitään. Niin siitä koska oli sen dramaattinen niin, taiteellinen. Kyllä niissä biiseissä on enimmäkseen ne tulevat sen, mikä se on tarvinnut tulla, on tullut. Mut hei, toikin laulu äsken tuli. Siitä tulee sellainen, että tuohon on 3 minuuttia ja se tarina on ihan selkeä. Mä tulisin siihen meidän taloon, siihen munkaan ja nämä ihmiset tavallaan, en tiedä toimivatko he niin kuin mä siinä kerroin, mutta mä tiedin heidän olevan siinä talossa ja ajattelin sen asian niin, että samoin kun ne näkee sen myrskyn, niin tää tuntuu tältä näistä henkilöistä. Eli te huomaatte, että tässä on se todellisuus ja se fiktio sillä kauniilla tavalla, että sitä laulusta tulee niin kuin kokonainen, mihin tarvitaan mukaan. Joutuuko joskus, no teillä nyt on tosi kehittyneet bändit ja kokeneet soittajat, joutuuko joskus, tai oikeasti joskus joutuu niin kuin terottaa muille bändin jäsenille, että he kuunnelkaa näitä sanoja, joo, ottakaa sen moodi. Joo, koska se on niin kuin... Se on hirveän tärkeää, että täälläkin on niin kuin bändejä, että teillä on niin kuin jollakin on joku juttu. Siis eri musassahan se voi olla eri asia. Siis se teksti ei ole jostain syystä vaan niin kuin tykitystä, mutta et kaikilla olisi sama kuva siitä biisistä. Et silloin yleensä se yhteinen maailma, kun se tulee siihen kappaleeseen, niin ja teksti on niin kuin... Tekstihän maalaa, on iso maalaus siinä mukana, että sit se toimii, mutta haluatko se mikrofoni? No, mä muistan, tää on semmonen kappale, mitä mä ei hirveesti soita, mutta tää on jotenkin hassu, kun tää on ihan samaa tempoa. No niin. Me ei oltu sovittu näitä asioita todellakaan. Ei, kyllä meillä valmistellaan nämä kaikki tiukasti. Niin on. Tää on formaatti. Mitäs mä kertoisin tästä kappaleesta? Tää on kirjoitettu Intiassa tää kappale sellaisena myrskyisenä yönä, mutta mulla on siellä semmonen kämppä, minkä mä edelleen omistan, joka oli sellaisen korkean talon katolla, 16-kerroksinen talo, jonka katolla on yksi huone ja sitten on 404 sellaista flättiä terassia. Ja se on ihan siinä meren vieressä Etelä-Intiassa, eli kun sieltä näkee, kun myrsky tulee, sä pystyt niinku aistimaan sen ennen kuin se iskee. Ja tää kappale kertoo tavallaan siitä myrskyn tulosta ja sen silmässä olemisesta, mutta myös siitä, että on joku ihminen elämässä, joka pitää sua pystyssä silloin, kun kaikista raffeinta aikaa niin kun käy läpi. Tän biisin nimi on Hold Me Up. Tää on edellisen levyn flopannut sinkku. Ei tää nyt flopannut, mutta ois se voinut vähän paremmin. That caused no harm, 'cause you were open and cooperating. I'm not the first to say it's alright when things are falling apart. I get stuck and feel like suffocating. Despite I've always seen the eye.
Se on se äänen murros, se iskee tossa kohtaa ikään. Nyt jos mietitään näiden kahden biisin lyriikkaa, niin kummassakin myrskyteemaa ja kaikkea muuta, mutta miten te itse nyt näin? Miksi istutaan vielä alussa? No istutaan. Eikö niin joo? Toi ei ollutkaan, se oli mun juomapallilla. Niin mitä te nyt tämän jälkikäteen näette sitten noiden esimerkiksi lyriikoiden, ovatko ne olleet onnistuneita tai niinku sillä tavalla, että tuliko niihin nyt laitettua sitten se kaikki fiilis ja sanoma, mitä niihin pitikin tulla? Tekeekö mieli korjailla jotain omia juttuja jälkikäteen? Jos 20 vuoden kuluttua mä veivaan sitä biisiä tässä, tai siinä on joku asia mennyt kohdalleen. Mä en... Nää Kill Your Darlings juttu, se... Siis tuossa historiassa on sellaisia, on sellaisia lauluja, joita tekisi varmasti. Siis tähän kyseisen biisin en kyllä ole koskaan halunnut tai tullut mieleen, että jotain. Ehkä siihen on syynsä, miksi tuli valittua juuri tämä biisi. Sitten siellä on niitä biisejä, jotka on ihan hyvä jättää. Niin on, mä just mietin samaan viikkoon. Voisit sä vetää, joku ehdottaa sulle joku... Ei, perkele. Vedä joku tosi huono. Niin. Mutta mä oon hyväksynyt senkin, että siellä on lauluja, joita mä tekisin eri lailla tänä päivänä. Mutta toisaalta mun on tarvinnut tehdä ne biisit silloin. Ja ne on ajankuvia. Että kyllähän... Vuosien jälkeen voi niinku miettiä, että et tossa olisi voinut vielä niinku jotain juttua laittaa tai tiivistä. Tällaisia asioita, että miksi mä lähdin tonne päin pyörimään ja miksi tää. Mutta on ajan kuvia, kun ne kuuluu sinne. Onko näissä kappaleissa jotain sellaisia asioita, mitä te olette löytäneet jonkun toisen lyriikasta? Kuinka paljon itse olette vaikuttaneet jonkun toisen artistin tekemisiin? Tuleeko kukaan sanoa siitä, hei, mä rakastan tota sun... biisi-idea tuossa noin, ja pöllinkin sen ihan rehellisesti nyt omiin käyttötarkoituksiin. Puhutaan tästä kierrättämisestä siis edelleen, mutta teidän näkökulmasta on käyty joku myysintä suorittamassa. No siis on yksi hauska anekdootti tähän voi kertoa. Sellainen, silloin kun soitin Lemonator-nimisessä bändissä rumpuja, olitko sä Stadikalla myös silloin, Boni on vielä päässä? Olin muun muassa Stadikalla. Se oli toka Stadion keikka. Eka oli oman bändin kanssa Ukrainassa. Lemonatorin ensimmäisellä levyllä on yksi semmoinen biisi kuin A Place. Ja se oli puoliksi mun kirjoittama Styge, ja siis koko Lemonator yhtyöhän perustettiin sen takia, että Seattlessa oli semmoinen bändi kuin The Posies, josta me digattiin ihan hullua. Ja oltiin silleen, että koska tuolla on niin kova bändi, tosi makea semmoinen powerpop-meininki, niin me halutaan perustaa tollanen bändi. Ja sit me oltiin hyvin aktiivisia siihen suuntaan ja saatiin tuotua se The Posies Suomeen Tavastialle keikalle meidän kanssa. Me lämpättiin niitä ja tavallaan varmistettiin se, että se oli aika tuntematon orkesteri Suomessa ja silloin, niin varmistettiin se, että siellä oli porukkaa. Ja sitten kun tuli niiden seuraava levy, niin siellä oli yksi biisi, joka oli melkein yksi yhteen pöllitty, The Place-biisi. Ja se oli mahtava fiilis, kun tajus sen, että me perustettiin tämä bändi noiden takia, koska toi on niin kova bändi, ja sitten me saatiin tämmönen yhteistyökuvio aikaan, ja nyt on pöllinyt meidän idea ihan suoraan, mutta sitten yes! Etteikö Amerikassa niin kuin voisi haastaa oikeuteen? Voisi, totta kai, mutta me ollaan tietenkin Kenin ja Johnin kanssa naurettu sitä sitten jälkeenpäin. Me ollaan kieltänyt kaiken tietenkin, me ollaan muuten, niin mä en tiedä varmaan monta kertaa, siis Juhan kuuluu varmaan tosi monta kertaa sen, että joku toinen biisintekijä on tullut kertomaan. Ja kyllä mullakin on käynyt niin, että esimerkiksi joku Leri Leskinen, joka johtaa Vain elämää, orkesteria ja muuta, niin on tullut niin kuin oikeasti soittanut mulle ja sanonut, että se soittopulku siinä, että jumalauta, kun mä olisin itse keksinyt sen. Että tällaisia on. Ja sitten en mä tiedä, onko se käyttänyt sitä sitten myöhemmin jossain, mutta ei sillä ole niin väliä. Mutta se on tietenkin kiva, että jos itse hiffaa jonkun vähän niin kuin uudenlaisen jutun, niin sitten kun kollegat kirjoittaa, että tässä on nyt joku niin kuin pyörän on löydetty uusi kumi tai jotain. Pyörä ei kukaan keksi uudestaan. Joo, siis mä oon vaan ylpeä siitä, että jos on... Mä en ole itse asiassa hirveästi huomannut ajatellutkaan asioita. En tiedä, onko
Mutta jos on vaikuttanut siihen, että joku tekee jotain juttua, ihan samalla kuin minä, olen esikuviltani tai joltain muualta saanut niin kovia vaikutteita, että kyllä mä kuulen ne itse. Jos mä sanon niin kuin Beatles, mitä mä oon puhellut Pentonin perkinäistä, kun mä oon kaivannut mun melodia-minioja, niin kyllä ne kaikki löytyy Beatlesilta. Siis se on ihan asia ja siitä tulee sellainen, että jos et sä nyt ihan sit yksi yhteen, mä en tiedä osaa sun näin nauraa sun tasoja ihan yksi yhteen, joku Jumala rankaisee Helsinkiä veisi, et kokisin. Mä en ole kokenut sellaista. Kyllä jos laulut inspiroi teitäkin täältä, tässä tuli jotain sellaisia fiiliksi, niin antakaa mennä. Se on just sitä mikä tässä... Jumala rankaisee tikkurilaa. No esimerkiksi. Eikä niin kuin varmaan mä en koe esimerkiksi, että mä oon biisinkirjoittajana sellainen, että mä luon jotain ihan mahtavaa uutta. Mä oon vaan tosi varma siinä niin kuin omassa tekemisissäni, että mikä se oma kulma asioihin on. Ja se on ihan varma, että joku tekee tuolla ihan samaa. Ei se ole se pointti, vaan se on niin kuin enemmän se, että mä tiedän, että ei ainakaan lähipiirissä kukaan tee ihan samaa. Niin se ei ole riittävä. Hei, muistakaa sellainen asia, kun teette biisejä, että älkää yrittäkö liian vaikeeta. Se oli usein aluksi tehdä sen, niin kuin kukaan muu maailmassa ei ole tehnyt tällaista juttua. Vittu kun niistä tuli, ne tuli niin vaikeeta, ettei niitä itsekään jaksanut kuunnella. Antakaa mennä, kun teillä on joku asia, joka siis se lähtee viemään. Ja tässä oli vähän, nyt kun sanoin just siitä, että jotain biisiä niin mietittiin, että se on liian niin kuin kaupallinen tai että se on liian helppo tai jotain muuta. Kyllä ne niin kuin, laulu kestää sen. Se tulee sitten jonkun ajan kuluttua. Mä olen kanssa jossain vaiheessa jotenkin ajatellut, että täytyy tehdä jotain asiaa. Kunnes mä niin kuin kerroin tässä, että kun mä sitten aloin tutkimaan, tai en nyt, niin kuin huomasin, että omat melodiat ja omat sointukulut ja myöskin niissä teksteissä, niin kyllä mä niin noudatan tiettyä kaavaa. Ja nyt mä saan olla armollisempi itselle, että kun joku asia lähtee rullaamaan. Ja siinä nyt ei yhtäkkiä olekaan kuin nämä kolme sointua ja pari mollia. No, ja mä koko ajan ajattelin, että joku kulma, joku tähän pitäisi tapahtua, että niin kuin, mutta ei tarvitse. Minä taas äänessä. Mistä aloitit tuossa, niin se, että kun tekee sanotuksia, niin ne tosi paljon niin kuin semmoista metaforaa ja tämmöistä, niin mun mielestä ainakin helvetin tärkeää jättää se punainen lanka sille kuuntelijalle sinne, että se saa siitä kiinni, että se ei ole pelkkää vaan sun niin kuin omaa semmoista mytologista meininkiä. Ja sitten, joo, punainen lanka, ja sitten hei, mä olen jo vihreä, älkää se koskaan selittäkö teidän tekstejä. Se on helvetä. Tässä mä yritin hakea siihen sitä. Niin. Että antakaa ihmiset kuuntelemaan biisiä ja saa oman käsityksen, koska te tuutte hämmästymään, mitä ne kaikki käsittää. Ja älkää menkö pilaamaan sitä juttua niin selittämällä, mitä siinä biisissä oikeasti niin ajatte takaa. Ihmiset kuulee teidän laulut ihan minulla eri tavalla. Ja se on sen jutun niin rikkaus myös. Ja se on myös taiteen tulkinnan rikkaus kaikissa muussakin taiteessa. Nyt jos on vielä kysymyksiä, niin kannattaa heittää tässä näin. Me pikkuhiljaa ruvetaan lopettelemaan. Paitsi Tomi. Ja mitä? Paitsi Tomi ei saa kysyä. Niin ja varmaan ihan sekunniksi voitte jäädä tähän näin, jos tulee taas henkilökohtaista kysyttävää. Joo, ei voitte kuulla, kun pannaan nämä mikit pois ja pakennaan niin. Tavaroita. Niin sitten voidaan höpötellä tässä vielä. Mutta tässä vaiheessa haluan sanoa suuret kiitokset tietenkin Juha Lehti, Mikko von Hölkse. Porukka ja Tiinalla on joku juttu. Ja sitten Espoossa on 15. Siellä Kannusalissa keikkamyynnistä Elina Orma, Laimeistimiltä ja Luka Karkaano. Sitten Roksesta. Koska tulla. Yes. Eli silloin jatkuu ja tietenkin suuri kiitos teille. Niin, no mutta jos tulee jotain nyt vielä, niin varmaan teille hinnassa. Joo, kiitoksia.